Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Edelleen pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, oululaisessa pizzeriassa sattui 18. päivä helmikuuta ampumavälikohtaus, jossa 24-vuotias mies, ilmeisesti vailla motiivia, surmasi ravintolan työntekijän ja haavoitti toista. Lopuksi hän ampui itsensä. Sama henkilö oli aiemmin tuomittu raa'asta kirvessurmasta 11 vuoden ehdottomaan vankeuteen. Mutta hänet oli laskettu vapauteen, hänen istuttuaan tuomiosta alle 4 vuotta, siis kolmanneksen. Tällainen rikosseuraamuskulttuuri loukkaa tavallisen ihmisen oikeustajua, on pilkantekoa uhreja ja näiden omaisia kohtaan, sekä vaarantaa hyvin kouriin tuntuvalla tavalla syyttömien sivullisten hengen ja terveyden. Kysyn oikeusministeri Henrikssonilta, mihin konkreettisiin toimiin hallitus aikoo ryhtyä tai on ryhtynyt tämän vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen jatkuvan tilanteen korjaamiseksi. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, erittäin hyvä kysymys ja erittäin valitettava tapaus, joka Oulussa sattui. Meillähän on järjestelmä, joka lähtee siitä, että jos henkilö on tuomittu elinkautiseen, niin tehdään aina arvio siitä edellisen hallituksen ja edellisen eduskunnan päätösten mukaisesti, että voidaanko tämä henkilö vapauttaa, onko hän itselleen ja muille vaaraksi. Toki tilanne on se, että meidän pitäisi myös miettiä, että pitäisikö meidän myös muiden vaarallisten rikoksen tekijöiden osalta päätyä siihen, että tällainen vaarallisuusarviointi aina olisi tehtävä. Tämä on asia, jota nyt pohditaan oikeusministeriössä ja lähden siitä, että meidän virkamiehet yhdessä rikosseuraamuslaitoksen henkilöstön kautta tulee esittämään jotakin tässäkin asiassa. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, on korostettava, että vastuu rikoksesta kuuluu tekijälle, ei yhteiskunnalle, eikä edes tälle hallitukselle. Yhteiskunnalla on kuitenkin vastuu siitä, ovatko väkivaltaisiksi tiedetyt taparikolliset vapaalla jalalla vai lukkojen takana. Yksi ilmeinen epäkohta on rikoslain 2C-luvun 5. pykälä, joka tekijän iästä ja niin sanotusta ensikertalaisuudesta riippuen leikkaa nimellisiä tuomioita kolmanneksella, puolella tai jopa 2/3. Tämän pykälän nojalla muun muassa henkilö, joka on malttanut olla 3 vuotta syyllistymättä vankeudella rangaistavaan rikokseen, on ensikertalainen. Lähtökohtana voisi olla, että oikeuden langettamat tuomiot istutaan kokonaisuudessaan ja että ehdonalaiseen pääsy olisi erityisestä syystä sovellettava poikkeus. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, meillä on Suomessa pitkään ollut tämä käytäntö. Ja todella tilanne on se, että jos on nuoresta rikoksentekijästä kysymys alle 21-vuotiaasta, niin hän voi päästä ehdonalaiseen vapauteen, kun hän on suorittanut kolmanneksen rangaistustaan. Viime hallituskaudella muutettiin näitä säännöksiä, mitä koskee elinkautiseen tuomioon tuomittua alle 21-vuotiaasta. Ja näiden rikoksentekijöiden osalta tämä vähimmäisaika on tästä lähtien 10 vuotta. Se, että normaalisti istutaan puolet tuomiosta, se on ollut meillä pitkä käytäntö. Ja myös tässäkin suhteessa on tilanne se, että mitä tulee näihin vaarallisiin rikoksentekijöihin, niin niissä tarvitaan tämä vaarallisuusarviointi.
Edustaja Jurva. Arvoisa puhemies. Poliisi on julkisuudessa antanut arvioita siitä, kuinka vanhuksiin kohdistuvat rikokset tulevat lisääntymään tulevaisuudessa. Erityisenä huomiona on myös nostettu esille ulkomaisten rikoksentekijöiden osuus sekä rikoksen suunnitelmallisuus ja ammattimaisuus. Meillä väestö ikääntyy ja tämän vuoksi entistä useampi puolustuskyvytön ikäihminen saattaa joutua rikoksen uhriksi. On todella surullista lukea päivittäin lehdistä, kuinka ulkoilemassa ollut vanhus on joutunut rikoksen uhriksi. Se, että puolustuskyvyttömältä vanhukselta viedään rahapussi ja hänen omaisuuttaan, on väärin. Mutta mielestäni erityisen törkeäksi tapauksen tekee se, että vanhus joutuu usein myös fyysisen väkivallan uhriksi. Kysynkin arvoisalta ministeriltä, onko Suomessa riittävät tuomiot vanhuksiin kohdistuvissa rikoksissa? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, viime vuoden tilastot osoittavat sen, että väkivaltarikollisuus on lisääntynyt. Ja totta kai siinä on kaikki ihmiset, niin vanhukset, lapset, nuoret, ovat haavoittuvassa tilanteessa. Se, mitä pystytään tekemään, niin siinä on kyse ennaltaehkäisystä. Me ei varmasti voida koskaan päästä sellaiseen yhteiskuntaan, missä meillä ei olisi väkivaltaa tai rikollisuutta ollenkaan. Mutta tietysti on tärkeää, että me pyritään kaikin keinon myös siihen, että vanhukset tuntevat olonsa turvalliseksi, että he asuvat sellaisissa olosuhteissa, missä löytyy apua silloin, kun sitä tarvitaan. Ja niin edelleen. Tämä on laaja kysymys ja tähän tarvitaan meidän jokaisen suomalaisen panostus, jotta me saadaan turvallisempi huominen. Edustaja Juvonen. Puhemies. Helsingin hovioikeus langetti vähän aikaa sitten espoolaiselle keskikäiselle miehelle 5 vuoden tuomion lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Päälle tulivat vielä maksettavat korvaukset 45 000 €. Tuomiota voidaan pitää hovioikeuden näyttönä siitä, että kovempiinkin tuomioihin olisi varaa. Espoon käräjäoikeus oli tuominnut miehen 4 vuodeksi vankeuteen ja myös korvaukset olivat pienempiä. Kysynkin ministeriltä, miksi ei kovempia tuomioita jo heti? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, meillä on riippumaton tuomioistuinlaitos ja me lähdemme siitä, että meillä on vallan kolmijako. Tässä talossa päätetään lainsäädännöstä, hallitus toimeenpanee asioita ja sitten tuomioistuinlaitos tuomitsee tämän talon lakien mukaisesti. Meillä rangaistusasteikot antavat mahdollisuuden tuomioistuimille tuomita myös hyvin ankaria rangaistuksia tällaisista rikoksista ja tuomioistuimet itse päättävät, kuinka vakavasta rikoksesta on kyse ja mikä heidän mielestä on sopiva rangaistus jokaiseen yksittäiseen tapaukseen. Edustaja Alatalo. Puhemies, tietysti voidaan aina keskustella, mikä on rangaistuksen pelotearvo ja sen rangaistusarvo, mutta joka tapauksessa niin tuntuu ihmeelliseltä ja kansan oikeustajun vastaiselta se, että kun on tällaisia taparikollisia, jotka tekevät useita rikoksia, niin he saavat ikään kuin alennusta silloin, jos tekee enemmän rikoksia, niin silloin tämä tuomio ei tule riittävän suureksi. Yksi vähän lievempi asia on se, että viime kaudella valitettavasti muuntorangaistus poistettiin sellaisena kuin se on ollut, ja tämä on aiheuttanut näpistelyjä, varkauksia tuolla kauppaliikkeissä ja muuallakin, joihin ei voida mitään. Oikeastaan nämä taparikolliset nauravat yhteiskunnan säännölle tältä osin, ja kaupan liittohan on muun muassa todennut, että aiheuttaa 10 miljoonien vahingot. Ja tämä, me kaikki maksamme, me kansalaiset, tämän sitten omasta kukkarostamme. Onko tässä jotakin muutosta tapahtumassa? Aiotteko muuntorangaistukseen vielä palata? Tiedämme, että se voidaan oikeudenkäynnin kautta kyllä toteuttaa, mutta se on erittäin vaikeutettu menettely ja olisi jonkinlainen pelote olemassa kuitenkin. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, joo, edellisellä hallituskaudella päätettiin, että poliisien antamat sakot eivät ole enää muunneltavissa vankeudeksi. Eilen todella oli tässä suhteessa merkittävä päivä, koska toimikunta, joka on miettinyt tätä asiaa, niin luovutti mietinnönsä. Ja nyt ehdotus on se, että otettaisiin käyttöön niin kutsuttu sakkorangaistus.
sakkopalvelu, eli muuntorangaistuksen sijaan tulisi tämä sakkopalvelurangaistus. Eilen sain tämän mietinnön itse, se on aika laaja, ja lähden siitä, että se lähtee nyt lausuntokierrokselle. Sen jälkeen toivon, että nopeassa tahdissa pystymme vetämään siitä johtopäätökset ja että eduskuntaan tulee tästä esitys niin pian kuin se on mahdollista. Eli valoa tunnelissa näkyy myös, mitä koskee muuntorangaistusta. Edustaja Packalén. Arvoisa puhemies. Oulussa tapahtuneessa henkirikoksessa tekijä kuului tunnukselliseen rikollisjengiin. Rikoksen tekeminen rikollisjengin jäsenenä löytyy rikoslaista koventamisperusteena. Tämä on kuitenkin käytännössä osoittautunut toimimattomaksi pykäläksi. Rikollisjengin arvoasteikossa alemmilla portailla olevat henkilöt ottavat syyn niskoilleen varsinaisten jäsenien ja erityisesti jengin johdon tekemistä rikoksista. Tämä on johtanut siihen, että viranomaiset ovat varsin voimattomia taistelussaan järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan. Haluankin kysyä oikeusministeri Henrikssonilta, mihin toimenpiteisiin hallitus aikoo ryhtyä tämän asian korjaamiseksi? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, rikollisjengit ovat todella, tai sanotaan näin, rikolliset jengit eivät sovi suomalaiseen yhteiskuntaan ollenkaan. Ja on sääli, että he ovat päässeet myös Suomeen ja että heidän toimintaa löytyy täältä niin laajasti kuin löytyykin. Tilanne on tietysti se, että ei löydy yhtä ainoata oikeata vastausta tähän kysymykseen. Meillä on lainsäädännössä tämä pykälä, johon edustaja itsekin viittasi, ja tuomioistuimet senkin ottavat omassa päätöksenteossaan huomioon sillä tavalla, niin kuin laki edellyttää. Muuten tässä asiassa niin olisi syytä myös kääntyä sisäministerin puolelle. Edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, rikosten uhrien asema on se, johon tulee kiinnittää huomio ja rikosten uhreja tulee suojella kaikin tavoin. On esiintynyt tapauksia, jossa vakaviin väkivaltarikoksiin tuomitut uhkailevat vankilasta käsin uhrejaan. Ja uhrien on hyvin vaikea ymmärtää, että esimerkiksi 6 vuoden tuomion saatuaan rikollinen käveleekin 2 vuoden päästä kadulla vastaan. Ja kysyikin oikeusministeriltä, tulisiko harkita Lex Meganin tyyppistä lakia, joka on Yhdysvalloissa voimassa, jossa vakavien väkivaltarikollisten uhreille ilmoitetaan, milloin rikollinen vapautuu vankilasta. Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, yhdyn siihen, että tämäkin on hyvä kysymys. Tässä voi ylipäänsä todeta sen, että kun tässä viitattiin Yhdysvaltoihin, niin Yhdysvalloissa noin 1% väestöstä istuu vankilassa. Suomessa me ei halua sitä tilannetta mitenkään, ja senkin takia me tarvitaan ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä. Mutta on ihan totta, niin kuin kysyjäkin otti esille, että lähiomaisille uhreille se on aina hankala paikka, kun tietää, että joku, joka on tuomittu väkivaltarikoksesta, pääsee ulos. Ja sen takia meillä on lähestymiskielto, lainsäädäntö ja niin edelleen. Mutta mikään ei myöskään meidän hyvässä maassa ole niin hyvää, ettei sitä voitaisi parantaa. Ja edustaja Paloniemi. Puhemies, väkivaltarikokset ovat lisääntyneet, kuten ministerikin tuossa äsken totesi. Vaikka ministeri Räsänen ei nyt näytä olevan paikalla, niin haluaisin teiltä kysyä, että miten tähän yhtälöön teidän mielestänne sopii se, että poliisien määrää ollaan ilmeisesti rajusti vähentämässä. Samaan aikaan oikeuslaitoksen ja vankiloiden toimintamäärärahat ovat kortilla, ja tiedämme kaikki senkin, että meidän vankiloissa on entistä moniongelmaisempia vankeja, jotka tarvitsisivat lisää ja parempaa kuntoutusta. Miten tämä yhtälö toimii? Viittaan tähän alkuperäiseen kysymykseen, mikä täällä esitettiin. Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, totta kai tilanne on huolestuttava, jos poliisien määrää tästä joudutaan alentamaan. Ja toivon itse, että
näin rajuisiin toimenpiteisiin ei tarvitsisi lähteä, koska me tiedämme sen, että jos poliisia ei ole riittävästi, niin silloin ei ole riittävästi resursseja tutkia kaikkia rikoksia, niin silloin tietysti tilanne on se, että voi olla, että ei pystytä siihen, mitä meidän oikeusvaltio edellyttää kuitenkin. Meidän on tärkeää pitää huoli siitä, että oikeusturva toimii ja että ihmisten luottamus meidän koko järjestelmään oikeusturvaan pysyy korkeana. Edustaja Salonen. Arvoisa puhemies, Suomen kansan oikeustajuun ei mahdu sekään, että lapsiin kohdistuvat seksuaalirikolliset voivat tuomionsa jälkeen jatkaa työtä lasten ja nuorten parissa. Esimerkki tällaisesta nähtiin taannoin Raumalla, jossa nuoriso-ohjaaja jatkoi 3 vuoden ajan työtään nuorten parissa tuomion saamisen jälkeen. Voimme siis hyvällä syyllä kysyä, että onko oikein, että ne tahot, jotka tietävät tuomiosta, eivät ole velvollisia ilmoittamaan siitä esimerkiksi työnantajalle. Lakialoite tuomioistuinten ilmoitusvelvollisuudesta ja sen laajentamisesta jätettiin muutama viikko sitten. Haluaisinkin kysyä, että aikooko ministeri puuttua tähän epäkohtaan, jonka 101 kansanedustajaa täällä nostivat esiin, ja heidän mielestään tämä epäkohta altistaa lapsemme vaaralle. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, tämä kysymys kuuluu osittain myös työministeri Ihalaiselle, koska on kyse siitä, mitä on työnantajien velvollisuus. Siitä on selvät säädökset tämän päivän lainsäädännössä. Se, että ovatko ne tyydyttäviä tai ei, niin siitä voi olla ehkä monta mieltä, mutta parantamisen varaa myös tässäkin on. Itse olen juuri vastannut yhteen kirjalliseen kysymykseen, jossa kysyttiin sitä, että mitä aiotaan tehdä yhdistystoiminnassa mukana olevien henkilöiden osalta, jotka toimivat lasten ja nuorten parissa. Ja siinä on tulossa myös EU-direktiivi, joka osaltaan myös tulee myötä vaikuttamaan siihen, että luulen, että me saadaan Suomessa kohta lainsäädäntö, joka antaa yhdistyksille mahdollisuuden kysyä ihmisten rikostaustaa. Ja tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrymme seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kalmari. Arvoisa herra puhemies, keskustan ryhmä haluaa toivottaa kaikille naisille hyvää kansainvälistä naisten päivää ja siirtyä iloisempiin aiheisiin. Ruoka, joka koskettaa kaikkia suomalaisia. Tämä hallitus lupasi viedä eteenpäin ruokapoliittisen selonteon linjauksia, joilla suositaan lähi- ja luomuruokaa sekä vaaditaan alkuperämerkinnät näkyviin. Tilanne on tällä hetkellä se, että kuluttajaa johdetaan surutta harhaan käyttämällä nimikkeitä, jotka antavat mielikuvan kotimaisuudesta. Kotimainen meetwursti tai suomalainen ruisleipä on ilmeisesti hallituksen mielestä ihan ok, vaikka liha tulisi Brasiliasta ja jauhot Puolasta. Pakkausmerkinnöissä todetaan jatkuvasti virheitä. Edes eduskunnan ravintolassa emme voi tietää, onko kana tullut Thaimaasta vai kotimaasta. Pakkausmerkintöjen valvonta on kuntien vastuulla. Hallitus on istunut jo keväästä lähtien, emmekä ole saaneet lakiesitystä alkuperämerkinnöistä eduskuntaan. Kysynkin asianomaiselta ministeriltä, onko pakkausten alkuperämerkintöjä koskeva laki valmistelussa vai onko hallitus tässäkin asiassa toimintakyvytön? Ministeri Koskinen. Niin, arvoisa herra puhemies, hallitus ei ole toimintakyvytön näin naisten päivänäkään, eikä minä muunakaan päivänä. Tässä alkuperämerkinnät tulee suoraan tuolta EU-lainsäädännöstä, ja viime kesänä EU-parlamentti hyväksyi uusia säädöksiä, millä tavalla merkintöjä pitää tehdä. Ja meidän mielestä ne merkinnät, päätökset, mitkä siellä EU:ssa tulivat, olivat aika puutteellisia. On erittäin pitkiä siirtymäaikoja, koska pitäisi merkitä ja millä tavalla pitäisi merkitä. Oikeastaan ainoa, mikä tällä hetkellä pitää merkitä kunnolla, on naudanliha. Ja sen suhteen me toivomme, että EU:ssa päästäisiin nopeammin liikkeelle. Toistaiseksi menemme tämän lainsäädännön mukaan, mikä on. Mutta tämä hallitus ja meidän ministeri on joka paikassa korostanut, että mikään ei estä merkitsemästä vapaaehtoisesti jo tällä hetkellä sitä, mistä elintarvikkeet tulee, jos
täällä eduskunnan ruokalassa, joka ruokalaa pitää, haluaa merkitä se, että mistä päin se kana on tullut sinne eduskunnan ruokalaan, sen voi tehdä koska tahansa. Ja sitä kuluttajien on syytä vaatia. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Kalmari. Arvoisa puhemies, tässäkin näkee, että usein me päättäjät puhumme kauniisti lähiruuasta, mutta toteamme, ettei asialle voi tehdä mitään. Kyllä voi. Lastemme ei ole pakko syödä muista maista rahdattua kanaa tai maitoa, ei myöskään kasviksia ja marjoja, jotka ovat salmonellan kantajia jätevedellä kastelun seurauksena. Julkisessa ruokailussa voi suosia kotimaista, kun tehdään tästä strateginen päätös. Kysynkin, miksi ministerit eivät näytä esimerkkiä omassa ministeriöissään? Ministeriöissä tarjotaan lounaita ja päivällisiä, mikäli ministeriöiden omissa hankinnoissa tärkeimmäksi osoittautuu vain hinta. On muu toiminta, maa- ja metsätalousministeriön asettamaa julkisia ruokahankintoja edistävää neuvottelukuntaa myöten hurskastelua. Kysynkin maa- ja metsätalousministeri Koskiselta, pitääkö mielestänne elintarvikkeita kilpailutettaessa minimivaatimuksena olla Suomen lainsäädännön taso ympäristön, eläintenhoidon ja hygienian osalta? Ja ministeri Koskinen. Arvoisa herra puhemies, jos lähtisi tuota positiivasta päästä liikkeelle, niin meillä on pysyväisohje, ja tiedän, että pääministeri Katainen on tullut samanlaisen ohjeen, että aina kun me isännöimme tilaisuuksia, niin niissä tilaisuuksissa tarjotaan kotimaista lähi- tai luomuruokaa. Sen jälkeen keittiö valmistaa sitä, ja toivon ja uskon, että tämä hallituksen muukin ministerit noudattaa tätä samanlaista ohjetta, ja toivottavasti tämä leviää laajemmaltikin. Suomessa löytyy loistavia esimerkkejä lähi- ja luomuruoan tarjoamista ravintoloista tai myös kaupoista ja muista. Tämä lähi- ja luomuruoka on mennyt hyvää vauhtia eteenpäin ja eilen sitä annettiin muun muassa selvitys, jonka perusteella teemme uusia toimenpiteitä, mitä asiaa viedään eteenpäin. Hankintalainkin perusteella tällä päivänä voidaan kilpailuttaa hankintoja, siinä mielessä voidaan katsoa ei pelkästään hinta ratkaisena tekijänä, vaan muitakin kriteereitä voidaan käyttää. Esimerkiksi eilisessä tilaisuudessa, kun saamme hyvän esimerkin sieltä Savosta päin, missä Kiuruvedellä on tehty loistavaa työtä siitä, millä tavalla hankintaa voidaan ohjeistaa niin, että myös lähi- ja luomuruoka pärjää kilpailussa. Pääministeri Katainen. Ja arvoisa herra puhemies, vähän niin kuin ministeri Koskinen tuossa totesi, meillä on suosituksena hallituksessa, että tarjoamme suomalaista mielellään luomuruokaa. Tämä on muutos edellisiin hallituksiin, mutta ei niin, että tämä on täysin kategorinen. En voi sanoa, että esimerkiksi Kesärannassa vieraille tarjotaan vain ja ainoastaan suomalaista ruokaa, mutta tänään tulee Portugalin pääministeri käymään ja sinne taitaa olla valtaosaltaan suomalaista ruokaa. Se on myös suomalaista ruokakulttuuria, ei pelkästään raaka-ainetta, vaan suomalaista ruokakulttuuria, jota tarjotaan ja edistetään. Minusta tämä on pieni asia, tämä maata merelle viskaa, mutta kuitenkin koen sen tärkeänä, että edistämme tätä asiaa vähän toisella tavalla kuin aikaisemmin. Ja ruokateollisuus on erittäin suuri mahdollisuus Suomelle. Se on kulttuurinen, se on tapakulttuurinen, mutta se on myös iso taloudellinen mahdollisuus Suomen kaltaiselle puhtaalle maalle. Ja ministeri Arhinmäki vielä. Arvoisa puhemies, on tärkeää, että ruokakulttuuria edistetään ja edistetään sitä, että suomalaiset enimmässä määrin ostaa kotimaista ruokaa, ostaa luomuruokaa, jos se on mahdollista. Ja voin todistaa, että valtioneuvosto ainakin omalta osaltaan tätä periaatetta pyrkii edistämään, nimittäin sain valtioneuvostolta hän lahjaksi lahjakortin suomalaista lähiruokaa ja luomuruokaa myyvään kauppaan. Edustaja Timo Korhonen. Ja arvoisa puhemies, oma elintarviketuotanto, suomalainen lähiruoka on totta kai myös suuri kansantaloudellinen kysymys, onhan elintarvikesektorimme kaiken kaikkiaan suurin tai ainakin toiseksi suurin tuontia korvaava kotimarkkinasektori. Suomalaisen ruoan käytön lisääminen on siis myös monella tavalla kestävyysvajetta pienentävä tekijä ja haluaisinkin pääministeriltä kysyä, kehysriihi on tulossa, kuinka te haluaisitte huomioida tämän merkittävän elintarvikesektorin tuontia korvaavan merkityksen näissä
kehysriihikeskusteluissa myönteisellä tavalla. Ja pääministeri. Arvoisa puhemies. Ministeri Koskisella on varmasti paljon hyviä ideoita, mutta luulen, että ihan kaikkia niitä toiveita ei voida toteuttaa. Mutta aihepiiri on siitä huolimatta äärettömän tärkeä. Kysymys on kaikista eniten kahdesta asiasta. Ensimmäinen on se, että suomalainen elintarviketuotanto on kannattavaa, ja toinen on se, että kuluttajat vaativat ja valitsevat. Ja tämä jälkimmäinen puoli on, siihen voidaan vaikuttaa ehkä joillakin poliittisillakin toimilla, mutta erityisesti tässä katse suuntautuu kauppaan. Ja myös siihen, että suomalaista ruokakulttuuria itsessään arvostetaan. Suomalaista kokkiosaamista, suomalaista kouluruokailua, että tehdään julkisia hankintoja tehtäessä valitaan jollakin muullakin perusteella kuin pelkästään hinnalla. Ja tässä itse asiassa on vähän laajemmat harteet sitten kuin pelkästään maan hallitus, mutta ilomielin tehdään oma osuutemme. Mä uskon erittäin vahvasti siihen, että tulevina vuosina elintarviketalous, ruokakulttuuri voisi olla Suomelle työllistävä ja talouskasvua tuova sektori aivan toisella tavalla kuin tähän mennessä. Edustaja Sankelo. Joka on todella tärkeä asia, niin kuin tässä keskustelussa on jo esille tullut. Suomalaiset kuluttajat, kauppa ja ravintolat haluavat lisää lähiruokaa. Yrittäjiä ei kuitenkaan ole tällä hetkellä riittävästi, eivätkä lähiruuan kysyntä ja tarjonta kohtaa. Pienyrittäjän arkea ovat mutkikkaat säädökset, markkinatiedon puute sekä huoli taloudellisesta kannattavuudesta. Nykyhallitus on asettanut maatalouspolitiikan strategiseksi tavoitteeksi luomu- ja lähiruuan kääntämisen vahvaan nousuun. Se on erinomainen asia. Kuluvan viikon tiistaina julkaistussa lähiruokaselvityksessä todettiin muun muassa, että alalta puuttuu yhteistyötä ja koordinaatiota kaikilla tasoilla. Kysyisinkin ministeri Koskiselta, miten hallitus aikoo vahvistaa selvityksen pohjalta lähiruuan saatavuutta Suomessa? Ministeri Koskinen. Arvoisa puhemies, tämä selvitys, mikä sian tiistaina julkistettiin, on erittäin hyvin tehty. Ja se oli ensimmäinen askel tässä hallituksen lähiruoka- ja luomuruokaohjelmassa. Eli ensin kartoitettiin näitä ongelmia ja pullonkauloja, tämän jälkeen ryhdytään ratkomaan niitä. Ensi viikolla ministeriössä aloittaa lähiruokakoordinaattori, jonka tehtävänä on muun muassa käydä nyt tämän selvityshuollon läpi ja sen jälkeen tehdä omia esityksiä, millä tavalla asia etenee. Ja tämän kevään aikana valmistuu tämä varsinainen lähiruokaohjelma, jota sitten lähdetään viemään eteenpäin niillä vähäisillä rahoilla, mitä nyt olemme saaneet lisää tähän asiaan. Mutta myös yksi hyvä asia on todeta, että tämä keskustelu niin täällä tänään eduskunnassa kuin muutenkin julkisessa käyty keskustelu lähiruoasta antaa varmasti mahdollisuuksia monille yrittäjille. Ja moni yrittäjä toivottavasti miettii, että olisiko tässä sen tyyppistä asiaa, missä minunkin yritykseni voisi laajentaa tai menestyä tai synnyttää uutta yritystoimintaa tällä alalla. Ja kannustan tietysti kaikkia ihmisiä tälläkin sektorilla yrittäjyyteen niin kuin ylipäätään. Ja edustaja Mattila. Arvoisa herra puhemies, edustaja Kalmari otti täällä esille todella tärkeän asian, eli tämän lähiruuan, jota meillä on ihan todella hankintalain puitteissa mahdollista edistää, jotta se otetaan esimerkiksi kuntastrategiaksi, niin kuin meillä tuolla Oulun puolessa Vaalan kunta on ottanut, ja se ohjaa todella selkeästi sitten kouluruokailua. Eli kyllä tämä voisivat toteuttaa vaikka kaikki Suomen kunnat. Eli kysymys kuuluu, aikooko hallitus edistää julkisissa hankinnoissa lähiruuan edistämistä? Ja opetusministeri Gustafssonille kysymys, onko tämä ruokakasvatus otettu tarpeeksi huomioon kouluissamme opetusohjelmassa? Ja ministeri Koskinen. Puhemies, syksyllä kun jaamme erilaisia hankerahoja, niin muistaakseni yksi hanke suuntautui nimenomaan siihen, että millä tavalla lisätään tietoisuutta kunnissa tässä hankintalain hyväksikäyttämismahdollisuuksista, eli millä tavalla julkisia hankintoja voidaan kilpailuttaa ja millä tavalla ja mitä valintakriteereitä voidaan käyttää. Tämä etenee ja
onneksi myös julkisuudessa on paljon hyviä esimerkkejä, mistä kuntapäättäjät voivat itsekin ottaa sitten oppia, että millä tavalla kannattaa kilpailuttaa, jos halutaan suosia lähiruokaa. Yksi esimerkki oli, mikä tuli Kiuruvedeltä, se, että kuinka tuoretta leivän pitää olla siellä koulussa, kuinka monta tuntia pitää olla leipomisesta. Jos siinä on tiettyjä aikarajoja, niin on selvää, että kaikkihan ei siihen kilpailuun pysty vastaamaan. Ja on monia muitakin hyviä esimerkkejä. Eli olennaista on tässä, että tämä tietoisuus lisääntyy. Ja tämä on myös loistava paikka ajatellen tulevia syksyn kunnallisvaaleja. Tässä varmaan saadaan paikallisia teemoja nostettua myös kuntavaalikeskusteluun. Ministeri Gustafsson. Arvoisa puhemies, edustaja Mattilan kysymys koskien tätä ruokakasvatusta, ruokakulttuuria suomalaisissa niin peruskouluissa kuin oppilaitoksissa laajemminkin on mielestäni hyvinkin tärkeä. Olen eri yhteyksissä puhunut paljon ja nostanut esille peruskoulun osalta laajemminkin arvokasvatuksen, mutta myöskin tapakulttuurin. Ja näen, että hyvät ruokailutavat, hyvä monipuolinen ruoka, riittävän ajan varaaminen kouluruokailulle ja niin, että se mahdollisuuksien mukaan myös tapahtuisi valvotusti, on mielestäni erittäin tärkeä asia. Ja nyt kun tuntijakoa uudistetaan ja sen jälkeen myöskin opetussuunnitelmia, niin tulen huolehtimaan siitä, että noin laajasti ottaen tähän ruokakasvatukseen tullaan kiinnittämään opetussuunnitelma perusteissa huomiota. Edustaja Leppä. On hyvä, että pääministeri otti esille ruoantuotannon kannattavuuden. Se on se kaiken A ja O. Siltä kaikki lähtee, että meillä suomalaista ruokaa myös tulevaisuudessa on. Arvoisa hallitus, teillä on kaksi asiaa, vähintäänkin kaksi asiaa, jotka eivät maksa mitään, jotka yhdistävät tuottajan, ruoan tuottajan ja kuluttajan oikeudet ja oikeudenmukaisuuden. Toinen on tämä edustaja Kalmarin esiin nostama alkuperäasia. Siinä on kysymys myöskin erittäin paljon kuluttajan oikeusturvasta. Mitä hänelle aidosti kerrotaan, mutta samalla sillä on erittäin suuri merkitys myös ruoan tuottajaan. Toinen on se, että nykyiset markkinat, jotka eivät toimi oikeudenmukaisella tavalla, elintarvikemarkkinat tuottajien suuntaan, ne laitetaan toimimaan. Molemmissa tai kummassakaan näissä ei ole fiskaalisia vaikutuksia. Toivon, että ne laitetaan mahdollisimman nopeasti liikkeelle, eikä odoteta EU:ta apuun tässä asiassa, vaan ollaan proaktiivisia. Kolmas asia on se, että viljelijöitä piinaava hallinto, jota me olemme kaikki olleet kehittämässä, minuutti täynnä, niin sen vähentäminen ja kaventaminen on myöskin yksi, joka ei myös maksa mitään, ja myönteisiä vaikutuksia saa aikaan. Ministeri Koskinen. Niin, arvoisa herra puhemies, jos näistä kolmesta asiasta otan kopin kahdesta, kilpailuasiat kuuluu ministeri Ihalaiselle. Ensinnäkin alkuperämerkinnöistä, mitä aiemmin totesin, että EU:ssa on oma lainsäädäntö, joka tulee velvoittavaksi meille, meidän mielestä valitettavan hitaasti. Ja tässäkin viesti on ollut se kentällä, että vapaaehtoisesti saa merkitä koko ajan. Ja kaupasta onneksi tänä päivänä ja ravintolastakin löytyy hyviä esimerkkejä siitä, että on haluttu vapaaehtoisesti kertoa kuluttajille, mistä tuote on peräisin, millä tavalla se on tuotettu ja niin edelleen. Eli monessa paikassa tällä ruualla on ihan konkreettisesti kasvot jopa niissä pakkauksissa. Se on hyvä asia, toivottavasti tämä menee eteenpäin. Ja byrokratiaan liittyen samaa mieltä edustaja Lepän kanssa siitä, että aivan liian paljon meillä on hallinto ja byrokratiaa, ja yksi paikka, missä sitä arvioimme uudelleen järjen kerran, on tuleva maatalousuudistus. Ja onneksi nyt myös monissa muissa jäsenmaissa on havaittu huomaamaan siitä, että ehkä näitä asioita voisi tehdä vähän yksinkertaisemminkin ja myös vähän halvemmalla. Ja tämä on yhteinen savotta, mikä on meillä kaikilla edessä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Ahvenjärvi. Arvoisa puhemies, nykyinen eduskuntavaaleissa sovellettava vaalipiirijako ei kohtele suomalaisia tasavertaisesti. Järjestely, jossa joillakin alueilla vain suurimmilla puolueilla on käytännössä mahdollisuus saada oma ehdokkaansa läpi ilman vaaliliittoa, ei toteuta demokratian henkeä. Eilen sovittu uudistus Itä-Suomen vaalipiirijaon muuttamisesta ei riittävästi korjaa tätä vaalijärjestelmämme epäkohtaa. Viime eduskuntavaaleissa Satakunnan vaalipiirissä äänikynnys nousi jo yli 10%. Vuonna 1987 Satakunnasta valittiin 13 kansanedustajaa. Viime kevään eduskuntavaaleissa edustajia valittiin enää 9. Vuoden 2015 vaaleissa valittavien edustajien määrä saattaa laskea jo 8. Nykyinen vaalipiirijako Satakunnassa ylläpitää siis
rakenteellista harvainvaltaa järjestelmän suosiossa suuria puolueita. Kysynkin oikeusministeri Henrikssonilta, millä perusteilla eilen sovitussa vaalipiiriuudistuksessa puututtiin pelkästään Itä-Suomen vaalipiireihin ja jätettiin muut järjestelmän epäkohdat korjaamatta? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, tässä on koko hallituksen päätöksestä kysymys. Voisin todeta sen, että suhteellisuus selvästi paranee nyt, kun Itä-Suomessa yhdistetään vaalipiirit niin, että Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjala yhdistyy ja Etelä-Karjala ja Kymi yhdistyy. Etelä-Savo, anteeksi. Näin ollen tämä piilevä äänikynnys alenee huomattavasti ja se on tässä se pääasia. Suhteellisuus toteutuu tässä tämän jälkeen paljon paremmin kuin mitä nyt on ollut tilanne. Ja pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Soini. Mies, kyllä tämä on surullista hallitusvallan käyttöä. Viime vaalikaudella silloisen oikeusministeri Tuija Braxin johdolla neuvoteltiin hyvä ratkaisu, joka ei kelvannut SDP:lle. Se olisi toteuttanut suhteellisuutta paljon paremmin. Nyt hallitus sanelee jälleen, miten pitää tehdä. Vain kaksi lyödään yhteen kysymättä keneltäkään mitään jättämällä parlamentaarinen oppositio valmistelun ulkopuolelle. Tämä on 100-vuotisessa Suomen historiassa täysin ennenkuulumatonta. Tämä jää. Tämän jälkeen Satakunta, Lappi ja Keski-Suomi jäävät vielä korkean kynnyksen alle. Mutta voimmeko me edes kuvitella sellaista päivää, että Keski-Suomi vaikka yhdistettäisiin Vaasaan ja sitten heikennettäisiin RKPn asemaa? Emme voi edes kuvitella sitä. Miksi tästä parlamentaarista periaatteesta poikettiin, että oppositio jätettiin täysin tämän valmistelun ulkopuolelle? Pääministeri Katainen. Herra puhemies. Täysin historiallista on se, että on saatu tehtyä päätös vaalipiirijaon muuttamisesta. Viimeiset 30 vuotta sitä on yritetty, vai 35 vuotta, ja syystä tai toisesta siitä ei ole koskaan päätöksiä saatu ennen eilistä päivää. On totta, että meillä on tämän Itä-Suomen uudistuksen jälkeenkin ongelma-alueita, Satakunta, sitten toisaalta toisenlainen ongelma Uusimaa, eli jos haluaisimme saada tasasuuruisempia ja suhteellisuutta tasaisesti toteutuvia vaalipiiriä, niin tätä alhaisen äänikynnyksen aluetta pitäisi myös tarkastella. Mutta eilen pääsimme lopputulokseen siinä, että kaikkein eniten haitallinen ongelma pystyttiin poistamaan. Eli itäsuomalaisilla äänestäjillä on nyt yhdenvertaiset demokraattiset oikeudet kuin valtaosalla muita suomalaisia. Eli tähän saakka ongelma on ollut se, että Itä-Suomessa on pitänyt saada jopa 14% ääniä, että puolue saa yhden kansanedustajan, vaikka se ei ole oikein. Se on ollut erittäin väärin. Muutos on ollut tähän saakka vaikeaa. Eilen saatiin hyvä päänavaus muutokselle. Edustaja Kiviniemi. Hieman pätkii. Kyllä päästiin vaalipiiriuudistuksesta edellisen hallituksen aikana yhteisymmärrykseen. Ja ero tähän nyt tehtyyn uudistuksen oli siinä, että se oli kokonaisuudistus ja myös se, että sitä valmisteltiin parlamentaarisesti. Hallitus on muutenkin heittämässä syrjään kokonaan tällaisen sovittelevan parlamentaarisen valmistelun, keskittää, pakottaa ja sanelee. Ja on vaarana tietenkin, että tällä tavalla toteutettuna käy niin, että Itä- ja Pohjois-Suomessa, erityisesti tuolla Itä-Suomessa, ihmisten äänestysaktiivisuus entisestään heikkenee, kun käy niin, että edustajat jatkossa todennäköisesti valitaan vain näistä suurista kaupungeista. Mutta on myös ennenkuulumatonta se, että hallitus tällä tavalla valmistellen tekee ikään kuin itselle hallitukselle sopivaa vaalipiiriuudistusta, kun unohtaa kokonaan opposition. Kyllähän meillä tällaisista esimerkkejä on vaikkapa itänaapurista. Ja hajottaa Savon samalla. Ja pääministeri Katainen. Arvoisa herra puhemies, minusta on aivan käsittämätöntä, jos joku vastustaa sitä, että itäsuomalaisille annetaan yhdenvertaiset demokraattiset oikeudet. Eli että tämä nykytilanne olisi parempi, missä eteläsavolaiset äänestäjät joutuvat tilanteeseen, missä liki 14%, vai oliko se jo yli 14%, pitää puolueen saada, että saa yhden kansanedustajan. Uudellamaalla tarvitsee
saada noin 3% kannatuksen, jotta saa yhden kansanedustajan. Tämä ei ole missään suhteessa kohtuullisuuteen, tämä nykytilanne. Pohjois-Savossa, Pohjois-Karjalassa on ihan vastaavanlaiset ongelmat. Jos tätä nykyjärjestelmää joku puolustaa, niin kyllä minä kerta kaikkiaan ihmettelen. Siis kerta kaikkiaan ihmettelen, millä perusteella voidaan puolustaa nykyjärjestelmää. Nyt tämä ongelma on poistettu. Kaikki ongelmat eivät ole Suomesta poistuneet vaalipiiriuudistelmankaan osalta, mutta iso osa ongelmista poistui. Itäsuomalaisilla on nyt paremmat demokraattiset oikeudet kuin viimeisten vuosikymmentä aikana. Edustaja Soini. Puhemies. Ei sitä kukaan vastusta, että tehdään oikeudenmukainen vaalilaki. Tässä on ministeri Tuija Brax, jonka johdolla tehtiin parlamentaarinen työ, jossa äänten suhteellisuus olisi parantunut aivan vallankumouksellisesti, vaikka se kokoomukselle tunnu termi sopivan. Tämän te teitte, koska te pystyitte tekemään sen niin, että yhdistettiin kaksi vaalipiiriä, mutta te ette pysty saattamaan Satakuntaa, Lappia ja Uuttamaata siihen muuta kuin perustuslain muutoksella, koska se menee niin isoksi. Onko Suomessa siirrytty sellaiseen aikaan, että hallitus piirtää vaalipiirien rajat? Pääministeri Katainen. Ja puhemies, niin kuin totesin, näitä on yritetty tehdä 30-35 vuotta. Ja se ei ole tähän mennessä onnistunut niin, että se olisi joskus laitettu myös täytäntöön. Nyt se onnistuu. Niin kuin totesin, niin koko uudistus ei ole tässä, tai tämän vaalikauden uudistukset on tässä, mutta seuraava hallitus sitten jatkaa tästä niiden ongelmien parissa, jotka vielä jäljelle jäi. Edustaja Backman. Perustuslakia ja vaalilainsäädäntöä pitää muuttaa hyvin harkiten ja pitkäjänteisesti. Tältä osin on hyvä, että nyt on palattu tässä perusmallissa vanhaan tuttuun turvalliseen vaalipiirijärjestelmään, vaikea moniselkoisen viime kauden uuden keksinnön asemesta. On myös tarpeen, että kun väestörakenne muuttuu, niin ei vain kuntarakenne muutu, vaan myös vaalipiirit tältä osin pistetään ajan tasalle. Tältä osin on tarve tehdä vaalipiiriuudistuksia. Kuitenkin näissä uudistuksissa on tärkeää se, että niissä kuullaan alueen omaa tahdonmuodostusta. Ja kysyn hallitukselta, onko ensinnäkin nyt niin, että tällä vaalikaudella ei enää muita muutoksia tähän järjestelmään tule? Ja voiko hallitus ja seuraava hallituksen puolesta antaa lupauksen, että silloin kuullaan myös alueiden omaa tahdonmuodostusta? Pääministeri Katainen kakkoshallituksenkin puolesta ilmeisesti. Arvoisa puhemies, tämän vaalikauden aikana ei tule enää uusia uudistuksia tai muutoksia tähän vaalipiirijakoon. Se on nyt tässä. Seuraavan hallituksen puolesta en uskalla luvata yhtään mitään, mutta kyllä me jokainen tunnistamme ne kipukohdat. Eli vastaava ongelma, mikä Itä-Suomessa on, näyttää muodostuvan tai jo muodostuneen Satakunnan vaalipiiriin. Ja sitten toinen on se, että tällä Uudellamaalla demokratia, jos voisi sanoa, niin toimii vähän liiankin hyvin, ainakin verrattuna muihin Suomen vaalipiireihin. Ja jos haluttaisiin, niin kuin aika moni haluaa, että on tasavertaiset oikeudet, eli että puolue tai joutuu saamaan saman verran ääniä tai saman kannatusosuuden saadakseen yhden kansanedustajan paikan, niin sitten voi olla syytä jakaa Uudenmaan vaalipiiriä, niin että äänikynnys täällä ehkä hieman nousisi, mutta katsotaan, se on sitten seuraavan hallituksen murhe, kuinka siinä edetään. Edustaja Kiviniemi. Että pääministeri ei tunnu muistavan sitä, että viime kaudella päästiin sopuun ja tehtiin aivan kelpo malli vaalipiiriuudistukseksi, niin nyt väititte, että tässä kaikki ovat vastustamassa kokonaan tätä uudistamista. Me osoitimme viime vaalikaudella, että me haluamme löytää toimivan mallin, mutta nyt hallitus löysi keskenään tällaisen epäkelvon mallin, niin pitää myös osata kantaa vastuu siitä, kun kritiikkiä tulee siitä, että ei tehdä järkevää toimintakykyistä vaalipiiriuudistusta. Tästä tässä, arvoisa pääministeri, on kyse. Ja on kyse myös siitä, että ei voi olla niin, että näin isoissa asioissa ikään kuin jokainen hallitus voi sitten uudella vaalikaudella tehdä mitä sattuu näille vaalipiireille. Siihenhän tämä saattaa pahimmassa tapauksessa johtaa. Eli hallitus on nyt myöskin, koska tämä ilmeisesti oli hallituskysymys vihreille, niin pienen kiristyksen ja sitten kokoomuksen pakottamisen jälkeen tällaisen epäkelvon ratkaisun löytänyt. Vihreät kiristivät. Pääministeri Katainen. Se, puhemies, joo, se pitää paikkansa. Viime hallituskaudella löydettiin ratkaisu. Tämän nyt saavutetun ratkaisuetu on se, että
tässä pitäydytään perinteisessä vaalipiirissä. Ja se on yksinkertaisempi. Se on kiistatta yksinkertaisempi ratkaisu. Viime vaalikaudella löytyy ratkaisu, oli myös loogisesti toimiva ratkaisu, jokseenkin monimutkainen. Mutta olen kyllä edustaja Kiviniemen kanssa siitä ihan samaa mieltä, että ei meillä voida mennä semmoiseen systeemiin, jossa joka hallitus muuttaa periaatteita tai vaalipiiriä. Ja sen takia tämä hallitus teki tämän ratkaisun, joka on yksinkertainen. Se vahvistaa suhteellisuutta, tuo itäsuomalaisille paremmat, huomattavasti paremmat demokraattiset oikeudet, eli äänikynnys laskee, ja näin ollen tämän nykyjärjestelmän puolustaminen, siinä ei oikeastaan mitään arvoa. Edustaja Kataja. Arvoisa puhemies, ymmärrän sen, että vaalipiiriuudistuksessa moni edustajakin kysyy ne kolme klassista kysymystä. Miten minulle käy? Ymmärrän kyllä, että tämä koskee myös eräitä satakuntalaisia edustajia, mutta onko hallitus ottanut huomioon, että liian suuret vaalipiirit voivat nostaa kynnystä asettua ehdolle ja nostaa kampanjakuluja aivan kohtuuttomasti? Näin ei varmaankaan käynyt Itä-Suomessa, mutta Länsi-Suomessa näin olisi epäilemättä käynyt. Jotta niin ei jatkossa olisi myöskään Uudellamaalla, niin aikooko hallitus vielä tällä vaalikaudella edistää Uudenmaan vaalipiirin jakamista? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, vaalipiiriuudistukset ovat tämän hallituksen osalta tässä, eli uusia ratkaisuja ei tällä vaalikaudella tulla tekemään. Varmastikin kun vaalipiirit muuttuvat, niin myös vaaleja käydään vähän toisella tavalla. Eli ihmiset keskittyvät varmasti joillekin alueille, niin kuin tapahtuu jo tälläkin hetkellä eri vaalipiireissä. Sitähän lainsäätäjä, mikä hallitus ei voi sanoa, mitenkä vaaleja pitää käydä, jokainen ehdokas se omalta osaltaan ratkaisee, mutta vaalipiirin muutokset johtavat luonnollisesti siihen, että katsotaan, miten vaaleja on syytä tarkoituksenmukaisinta käydä uudessa laajenevassa vaalipiirissä. Että kyllä tämä elämä tämän kantaa ja kestää, ei tässä mitään fataalia tapahdu. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Modig. Arvoisa puhemies, mun kysymykseni koskee siis ACTA-sopimusta, eli Suomen jo allekirjoittamaa usean maan välistä väärennösten leviämistä ehkäisevää kauppasopimusta. Taistelu piratismia vastaan on totta kai tärkeää, mutta tämän sopimuksen valmistelu ja vaikutukset on herättänyt paljon huolta ja kysymyksiä kansalaisissa niin Suomessa kuin ympäri maailmaa. Sopimusta kuvaa aika hyvin se, että sopimuksen raportoija europarlamentille irtisanoutui tehtävästään protestina valmistelun salailulle, ja EU-komissio keskeytti sopimuksen vahvistamisen selvittääkseen, rikkooko sopimus EU-kansalaisten perusoikeuksia. Mä kysyisinkin teiltä, ministeri Stubb, onko Suomen kanta edelleen sopimuksen vahvistaminen, ja miten te vastaisitte kansalaisten huoleen sopimuksen vaikutuksista oikeusturvaan ja sananvapauteen? Ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, kyseessään on siis ACTA-sopimus, eli väärentämisen vastainen kauppasopimus, jonka Suomi on yhdessä 21 jäsenmaan, EU-jäsenmaan kanssa allekirjoittanut. Neuvotteluja on käyty pitkään, siinä on ollut mukana myös meiltä sisältä 5 ministeriötä, ollaan käyty erilaisia kuulemisia ja myös eduskunta on ollut mukana tässä prosessissa. Kaiken tämän sanottua, niin komissio on oikeutetusti vienyt asian EU-tuomioistuimeen uudelleen arvioitavaksi. Me emme ole hallituksessa lopullista kantaa asiaan ottaneet, vaan tulemme käsittelemään sitä huomenna EU-ministerivaliokunnassa, jossa ehdotan, että me lykkäämme tämän sopimuksen ratifiointia siihen saakka, kun EU-tuomioistuin on antanut oman lausuntonsa ja päätöksensä siitä, millaisia vaikutuksia tällä sopimuksella on. Jatkamme tätä kyselytuntia hiukan yli 5, koska pääsimme aloittamaan vähän myöhässä. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tähän aiheeseen ottaa osaa esittämällä lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Modig.
Arvoisa puhemies, kiitos ministerille vastauksesta. Hyvä, että sopimusta arvioidaan uudelleen, mutta miten te ministerinä ja sopimuksen hyvin tuntevana vastaatte kansalaisten huoleen siitä, että miten tämä vaikuttaa oikeusturvaan ja sananvapauteen? On esitetty huolta siitä, että Tullilla on oikeus takavarikoida tietotekniikkaa. On esitetty huolia siihen, että tämä vaikuttaa kehitysmaiden mahdollisuuksiin käyttää edullisempia rinnakkaislääkkeitä. Lista on pitkä ja varmaan osittain ihmisten pelko ja nämä huolet tulee siitä, että ei ollut tarpeeksi avoin tämä prosessi ja kansalaisyhteiskunta ei päässyt mukaan keskusteluun. Voitteko te sanoa jotain, joka poistaa tämän huolen ihmisten mielestä, ministeri Stubb? Ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, kyseessä todellakin väärentämisen vastainen sopimus, jossa liittyy erittäin paljon väärää tietoa tällä hetkellä. Tämä sopimus ei millään tavalla mahdollista sitä, että matkatavaroita viranomaiset takavarikoivat, ottavat kännykän haltuunsa tai tietokoneen. Sen takia meidän pitää jatkaa tätä julkista keskustelua, sen takia komissio jatkaa julkista keskustelua ja sen takia tämä koko prosessi oikeastaan lykkääntyy ainakin vuodella, ehkä jopa puolella toista vuodella. Lopullisen sinetinhän tähän tietysti Euroopan unionin puolelta antaa Euroopan parlamentti, mutta me etenemme aivan normaalissa lainsäädäntöjärjestyksessä, eli hallitus valmistelee esityksen, jonka valmistelua ei vielä olla aloitettu, koska tilanne on kesken, ja sen jälkeen eduskunta tästä loppujen lopuksi päättää. Mutta tästä liikkuu erittäin paljon väärää tietoa valitettavasti. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, todennäköisesti yksi syy siihen, että ACTA-sopimuksesta liikkuu niin paljon ehkä ylimitoitettujakin pelkoja, on se, että sitä valmisteltiin vuosikausia täysin salassa. Ja tästä salaisesta toiminnasta sekä valtioneuvosto että eduskunta että Euroopan parlamentti ovat moneen otteeseen huomauttaneet. Ainoa tapa puuttua tämänkaltaisiin huoliin vastaisuudessa on se, että kaikki tämänkaltaiset kansainväliset sopimukset valmistellaan mahdollisimman avoimesti. Ja kysyisinkin valtioneuvoston jäseniltä näkemystä siitä, miten turvataan, että merkittävissä kansainvälisissä sopimuksissa kansalaisilla ja parlamenteilla on riittävä mahdollisuus oikean tiedon saantiin. Ministeri Stubb. Herra puhemies, silloin kun neuvotellaan kansainvälisiä sopimuksia ja on ristiriitaisia intressejä, niin haetaan jatkuvasti tasapainoa sen välillä, miten avoimia kyseisissä neuvotteluissa voidaan olla ja sitten sen välillä, miten voidaan saada omat tavoitteet läpi. Uskallan kuitenkin varovasti tässä tapauksessa väittää, että olemme edenneet aivan normaalilla tavalla eduskuntaa informoiden. Se varmistus loppupelissä tulee siitä, että nyt kun tästä on syntynyt pidemmälle menevä julkinen keskustelu, niin me etenemme aivan normaalilla tavalla ja lopullisen päätöksen tekee eduskunta. Haluan vielä yhden asian viestittää, ja se on se, että meidän analyysin mukaan Suomen tai Euroopan unionin lainsäädäntöä ei tarvitse millään tavalla tiukentaa tai muuttaa tämän ACTA-sopimuksen myötä. Kyse todellakin siitä, että me varmistumme, että suomalaiset tekijänoikeudet ja muut turvataan. Edustaja Männistö. Arvoisa puhemies, sisällöllisesti tämä ACTA-sopimus ei suoranaisesti määritä näitä immateriaalioikeuksia, vaan ainoastaan niiden toteutumisen valvontaa, eikä se ilmeisesti Suomen lainsäädäntöön suoraan toisi merkittäviä muutoksia, mutta voi kyllä nähdä riskejä, aivan kuten edustaja Modigkin täällä, siinä, mikäli teknologia kehittyy nopeasti, ja me sementoimme kansainvälisesti liian jäykäksi järjestelmän, jolla immateriaalioikeuksia valvotaan. On kuitenkin selvää, että musiikin ja elokuvien tekemisellä on voitava elää ja laillisesti, joten kysyisinkin nyt valtioneuvoston jäseniltä mielipidettä siitä, miten me voisimme edistää näiden laillisten jakelukanavien syntyä, etenkin verkkopohjaisten sellaisten, jotta tämä ongelma ylipäätään vähenisi. Ja ministeri Arhinmäki. Arvoisa puhemies, tärkeä keino siihen, että kulttuurin tekijät saa toimeentulon työstään, on se, että meillä on helposti käytettäviä luvallisia kanavia, jota kautta tietoa, kulttuurielämyksiä saadaan otettua vastaan ja toisaalta niistä saadaan myös niistä kuuluva korvaus. Ja sen vuoksi me ollaan ministeriössä pyritty edistämään kaikenlaisia hankkeita, joissa yritetään luoda entistä parempia kanavia siihen, että miten musiikkia, miten
elokuvia, erilaisia tiedostoja voi luvallisesti ladata ja niistä kohtuullinen korvaus tekijöille myös tuottaa. Spotify on esimerkki siitä, että minkä tyyppisiä ratkaisuja pitää kehittää. Mutta sen sijaan esimerkiksi se, että pyrittäisiin nettiä sensuroimaan, niin mä en usko, että se tuottaa tuloksia, vaan nimenomaan näiden positiivisten keinojen kautta pitää lähteä hakemaan ratkaisuja. Ja viimeinen kysymys tähän aiheeseen, edustaja Kumpula-Natri. Arvoisa puhemies, on hyvä kuulla, että hallitus myös käsittelee tuota sisältöasiaa uudelleen, sillä itsekin kun alkoi näkymään töihin tullessa spreijattuja Stop Acta-merkkejä kadulla, niin huomasin viimeistään silloin kansalaiskeskustelun käynnistyneen ja tarkistin, niin eduskunnalle ei ole ollut asiaa mahdollisuutta ottaa kantaa yli vuoteen, eli ei kertaakaan tämän eduskunnan aikana, ja sen takia ainakin, että suurille valiokunnalle tulee tietoja sitä kautta erikoisvaliokuntiin mahdollisuus asiaa käsitellä, niin on hyvä. Myös ehkä tilanteen päivittämisen vuoksi. Olisi mielenkiintoista myös miettiä sitä, että on Suomi puhunut paljon eurooppalaisen kasvun osuudessa digitaalisesta agendasta ja mahdollisuuksista tähän, ja huomataan, että on aika tahmeaa tämän asian edistäminen muun muassa näiltä osin, niin miten tästä voidaan kokonaisuudesta saada koppi, sillä totta kai tekijänoikeuksia tulee suojella, mutta eikö nämä aika kovia nämä keinot ole, että voidaan ihminen kokonaan leikata verkosta pois epäilystä, vaikka sitten jälkeenpäin tulisi korvauksia. Monelle meistä päivittäinen yhteys nettiin on työn ja ihan henkilökohtaisen elämän kannalta lähes perusoikeus. Ja minuutti. Ja ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, ensin noteraan, että 4 asiaan perehtynyttä kysyjä ovat kaikki erittäin aktiivisia sekä Twitterin että Facebookin käyttäjiä. Kiitos kysymästä. 2 huomiota vastaukseen. Ensimmäinen väite siitä, että voidaan nettiyhteydet katkaista aktan perusteella, on minun mielestä faktuaalisesti väärä. Eli se kuuluu tähän osaan disinformaatiota, joka tällä hetkellä aika paljon tästä aktasta liikkuu. Sen takia siitä pitää keskustella. Toinen kysymys. Kysyjä on täysin oikeassa digitaalista sisämarkkinoista. Se on erittäin tärkeä kokonaisuus tällä hetkellä, joka parhaimmillaan toteutuessaan lisäisi Euroopan laajuista BKT:tä 4%. Valitettavasti Yhdysvallat ovat meitä näissä digitaalikysymyksissä, eli applikaatioissa ja muissa noin 10 vuotta edellä, ja sen takia olemme hallituksen puolelta vieneet asiaa eteenpäin muun muassa Eurooppa-neuvostotasolla. Ministeri Kiuru. Puhemies, kiitän edustaja myös tästä digitaalisen agendan nostamisesta keskusteluun, nimittäin sekä tämä, mutta monet muut tekijät, jotka tulevat jatkossa vaikuttamaan erittäin merkittävästi viestinnän tulevaisuuteen, ovat itse asiassa jatkuvasti tekeillä. Erityinen operaattori tässä on EU itse, jossa pyritään oman regulaation kautta parantamaan kansainvälisesti viestinnän tulevaisuutta. Ja täällä on paljon isoja kysymyksiä, joissa on syytä olla hereillä. Olemme sekä pääministeri että minä viestintäministerinä ja me Eurooppa-ministeri olleet vahvasti mukana digitaalisen agendan kehityksessä. Ja siellä on paljon sellaisia haasteita, joihin on hyvä etsiä valmisteltua kansallista linjaa. Ja yksi ainut ei ole tekijäoikeudet, vaan monet muut kysymykset, jotka täällä rintamalla ovat isoja tulevaisuuden kysymyksiä. Ja tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ja myös kyselytunti on tällä erää päättynyt. Siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 2. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, tässä hallituksen esityksessä ehdotetaan muutettavaksi säännöksiä, jotka koskevat eläkelaitosten vakavaraisuuden määrittelyä. Eläkelaitoksen vakavaraisuudella tarkoitetaan eläkelaitoksen kykyä selviytyä toimintaa uhkaavista erilaisista riskeistä. Esityksen päämääränä on riskinkantokykyn vahvistaminen. Esityksen tavoitteena on tehostaa nykyisin käytössä olevien sijoitusriskejä ja vakuutusriskejä varten varattujen puskurien käyttöä. Nämä puskurit ehdotetaan esityksessä yhdistettäväksi 1 riskipuskuriksi. Yhdistettynä puskuri on suurempi ja tehokkaampi. Puskureihin kerättyjä varoja voidaan käyttää tehokkaammin, koska sijoitus- ja vakuutusriskit eivät yleensä toteudu yhtä aikaa. Tätä on selvitetty historiaa tarkastelemalla. Mahdollisuus samanaikaisuuteenkin otetaan kyllä huomioon. Vakavaraisuusraja määrittelee sen varallisuusmäärän, joka eläkelaitoksessa on oltava. Jos mennään alle tämän rajan, finanssivalvonta puuttuu asiaan ja laitoksen on tehtävä valvojalle ilmoitukset siitä, miten se aikoo tilanteen hoitaa ja päästä takaisin rajan yli. Myös näitä valvontarajoja koskevia säännöksiä täsmennetään ja yhtenäistetään eri eläkelaitosmuodoille samanlaisiksi.
Eläkesäätiöt ja eläkekassat eroavat eläkevakuutusyhtiöistä muun muassa erilaisten eläkemaksutekniikan vuoksi. Myös eläkekassojen ja säätiöiden kykyä kantaa riskiä ehdotetaan tehostettavan. Näille eläkelaitoksille ehdotetaan säädettäväksi yhtiöistä poikkeava ratkaisu, jolla tuetaan näiden eläkelaitosmuotojen mahdollisuutta kasvattaa vakavaraisuutta. Esityksen tarkoituksena on hillitä eläkevakuutusmaksuihin kohdistuvaa nousupainetta. Meillä on voimassa tällä hetkellä määräaikainen lainsäädäntö, joka koskee eläkelaitosten vakavaraisuuden määrittelyä. Kun tämän lain voimassaolo päättyy vuoden 2012 lopussa, se merkitsee sitä, että arvioiden mukaan eläkelaitosten vakavaraisuudet laskevat noin 5% yksikköä. Tämän on arvioitu vähentävän osaketyyppisten sijoitusten painoarvoa tämän verran. Pitkällä aikavälillä tämä saattaisi tarkoittaa noin 0,1–0,2% pienempiä vuosittaisia tuottoja. Se taas vaikuttaisi eläkemaksuun ja kohdistaisi maksuun nousupainetta 0,2–0,4%. Esitys siis pyrkii hillitsemään työeläkemaksun noston tarvetta. Lisäksi lakiin ehdotetaan lisättäväksi säännökset siitä, että finanssivalvonta tekee sosiaali- ja terveysministeriölle ilmoituksen, kun on käsillä finanssimarkkinoiden poikkeustilanne. Finanssivalvonta seuraa finanssimarkkinoiden kehitystä. Jos se seurannassaan huomaa, että poikkeuksellisten olosuhteiden vuoksi eläkelaitosten keskimääräinen vakavaraisuus on laskenut tai uhkaa nopeasti laskea, se tekee ilmoituksen ministeriölle. Tämän jälkeen tapauskohtaisesti ratkaistaan ne toimet, joihin on syytä ryhtyä. Tarkoituksena on, että reagointi on mahdollisimman nopeaa, kun kyseessä on työeläkevarojen hoito ja eläkevarojen turvaaminen. Kiitos. Ja edustaja Gästgivars. Arvoisa puhemies, värderade talman. Hallituksen esitys eläkelaitoksen vakavaraisuutta koskevan säännösten muuttamisesta merkitsee kai sitä, että yksityisen eläkejärjestelmän vakavaraisuusmekanismi ei toimi riittävän hyvin, erityisesti työeläkejärjestelmän tulevaisuuden näkökulmasta katsottuna. Meidän on ehdottomasti turvattava työeläkejärjestelmää ja sen toimivuutta tulevaisuudella ajatellen. Esitys sisältää voimakkaita toimenpiteitä eläkelaitoksen vakavaraisuuspääomien kasvattamiseksi. Arvoisa puhemies, on muistettava, että epäedullinen talouskehitys saattaa johtaa siihen, että ennen seuraavaa talouden nousukausi järjestelmän toimintapääomat voivat laskea erittäin alhaisilla tasolla. Tällainen vaihtoehdon toteuttaminen merkitsee järjestelmän riskinottokykyyn ja korkeiden sijoitustuottojen oleellista vaikeuttamisesta. Mikäli halutaan työeläkejärjestelmään riittävä riskinottokyky ja sijoitustuottojen tavoittelua myös tulevaisuudessa, on nykyiseen vakavaraisuusmekanismin tehtävä muutoksia hallituksen esityksen mukaisesti. On varmaan paikalla, että hallitus haluaa vahvistaa finanssivalvonnan rooli työeläkeyhtiöiden vakavaraisuuden valvonnassa. Finanssivalvonnan työtä voisi laajentaa myöskin vielä enemmän koskemaan myös yhtiöiden sisäistä tehokkuutta. 4% vakuutusmaksuista, joka ovat 10–11 miljardia vuodessa, kuluu yhtiöiden hallinnon ylläpitämiseen. Todellisuudessa pieni ryhmä henkilöitä samoista piireistä valmistelee ja toimeenpanee päätökset tämän valtavan pääoman käytöstä. Monesti niin, ettei eduskuntaa ole perehtynyt asioihin, ei ymmärrä näitä asioita eikä omaa tietoa näistä. Miksi sanoin näin? Siksi, että työeläkeyhtiöt ovat keskinäisiä ja vakuutetut ovat ensikädessä niiden omistajat. Yleensä yhtiön omistajat saavat äänensä kuuluviin ainakin yhtiökokouksissa tai hallintoneuvostoissa tai miksei hallituksissa. Nyt työmarkkinaosapuolet yksinvaltaisesti valitsevat toinen toisensa hallituksiin ja sisäryhmiin. Tähän saakka kolmannen omistajapuolen eläkeläisille
tai heidän edustajille ei ole annettu mahdollisuutta olla mukana valvomassa säästettyjen eläkkeiden kehitystä. Tähän on myös saatava muutos. Edustaja Tuupainen. Arvoisa puhemies, yhdyn edellisen puhujaan siltä osin, mikä koskee meidän eläkeläisten levottomuutta siitä, kuinka meidän työelämässä ollessamme meiltä tilissä otettujen rahojen tulee käymään. Suomessa on tällä hetkellä 1,4 miljoonaa eläkeläistä, 25% väestöstä. Se on paljon. Työeläkkeellä on reipas miljoona eläkeläistä, ja he ovat huolissaan siitä, kuinka eläkeläisrahastojen, joita on 8 kappaletta, tähän aikaan Suomessa käy. Viimeisten vuosien tilastojen mukaan eläkelaitosten sijoitukset erilaisiin rahastoihin eivät ole tuottaneet sitä, mitä heiltä edellytetään. Minulla on tässä paperissa todettu, että viime vuonna keskimääräinen tuotto parhaalla yhtiöllä, en kerro nimeä, oli -3,5%, ja huonommat tuotot saatiin näistä toisista yhtiöstä -7%. Eli tämä tuotto on negatiivista, ja se ei ole eläkeläisten mielestä hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, sain tämän hallituksen esityksen puolen päivän jälkeen, ja tässä oli niin monta palaveria, etten ehtinyt tähän paremmin perehtyä, mutta lupaan ottaa selvää viikonvaihteessa eräistä asioista. Mutta valtakunnan lehti, Helsingin Sanomat ja talousosasto, jossa on erittäin fiksuja toimittajia, tämä olen todennut eri yhteyksissä, on todennut pääkirjoituksessaan viime vuoden marraskuulla muun muassa seuraavaa. Työeläkeyhtiöiden vakavaraisuutta suunnitellaan vahvistettavaksi pieniltä ja keskisuurilta yrityksiltä liikaa kerätyillä työkyvyttömyyseläkemaksuilla. 1990-luvun puolivälissä työkyvyttömyysmenot kääntyvät voimakkaaseen laskuun. Työkyvyttömyyseläkemaksut eivät kuitenkaan seuranneet kehitystä, vaan työeläkeyhtiöiden työkyvyttömyyseläkepuskuri, alan kielellä tasoitusvastuu, kasvoi muutamassa vuodessa kaksinkertaiseksi. Edelleen pääkirjoitus kirjoittaa, tämä puskuri syntyi ainoastaan pienten työnantajien maksuista, koska suuret työnantajat maksoivat suoraan työntekijöidensä työkyvyttömyyseläkkeet. Vuonna 2006 puskuri alettiin purkaa antamalla pienille ja keskisuurille yrityksille ylimääräisiä alennuksia työkyvyttömyyseläkemaksusta. Samalla kun yhdellä kädellä annettiin, toisella otettiin. Perussuomalaisten eduskuntaryhmä on jättänyt kirjallisen kysymyksen viime vuoden marraskuussa, ja siinä todetaan, tai kysytään muun muassa näin arvoisalta ministeriltä, joka on aitiossaan läsnä. Onko hallitus tietoinen siitä, että pieniltä ja keskisuurilta yrityksiltä aiheettomasti perittyä tasoitusvastuuta on yhä palauttamatta ainakin 1,5 miljardia euroa, ja että sen palauttamisella voidaan lähestyvän taantuman aikana helpottaa pienten ja keskisuurten yritysten mahdollisuutta työllistää jopa 20 000 työntekijää? Ministeri vastasi tähän ajan myötä, mutta minusta ja monesta muustakin ministeri vastaus oli kuitenkin erittäin pyöreä. Arvoisa puhemies, niin kuin sanoin, tulen perehtymään tähän asiaan seuraavalla kierroksella ja tulen tuomaan lisää totuuksia. Minusta tässä on jotain, tämä vanha tilintarkastaja, mitä minäkin tässä nyt edustan, ei ensilukemalta hyväksy. Ja kun tämä lakiehdotus on todellakin hieman monimutkaisempi kuin mihin olen tottunut, haluan selvittää aikuisten oikeasti syyt ja seuraukset, ja otan asian esille seuraavassa puheenvuorossa. Vastauspuheenvuoro, edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, haluan huomauttaa edustaja Tuupaiselle, vanhalle kirjanpitäjälle, että ei kannattaisi tehdä tulkintoja näiden tuottojen suhteen yhden vuoden perusteella. Me kaikki tiedämme, miten vaikea sijoitusvuosi viime vuosi kaiken kaikkiaan oli, ja kun seuraa muitakin kuin eläkeyhtiöiden tuottoja. Tässä pitää katsoa pitkällä aikavälillä, koska nämä varat pitää sijoittaa turvallisesti ja tuottavasti, ja yksi vuosi ei tässä asiassa kesää tee. Ja toivottavasti palataan sille kasvuralle, koska kyllä ne meille erittäin tärkeitä nämä
eläkevarojen sijoituksen tuotot ovat. Eläkkeelle tässä joskus jäädään itsekin. Vastauspuheenvuoro edustaja Myllykoski. On pakko todeta, kuten edustaja Kärnä, että on syytä tutustua pidemmän aikavälin tuottotavoitteisiin tai ja mitenkä ne on kertynyt. Eläkeyhtiöiden tuotot ovat olleet erittäin hyviä muihin vaikkapa rahastoihin verrattuna. Ja ettei tule sellaista käsitystä, että eläkeyhtiöissä nämä asiat olisi hyvin hoidettu, niin kyllä kehoitan edustaja Tuupaista vanhana kirjanpitäjänä todellakin tutustumaan siihen, millaisia ja kuinka näitä varoja on sijoitettu. Tuottotavoite on 4%, joka on näille edellytetty, ja niihin on hyvin päästy pitkällä aikavälillä, erittäin hyvin. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Ruohonen Lerner. Puhemies, tässä on viime aikoina ollut paljon kirjoituksia lehdissä näistä eläkevakuutusyhtiöiden johdon eduista ja kyseenalaisista sijoituksista asuntoihin, ja sitten on ollut myös kirjoituksia näistä vapaa-ajan asuntoihin liittyvistä kaupoista, joissa pääsääntö on se, että eläkevakuutusyhtiöt ovat kärsineet tappioita. Ja sitten vielä kun ajatellaan näitä tuottoja, jotka eivät ole todellakaan olleet häävejä, niin siitä huolimatta ylimmälle johdolle usein maksetaan erilaisia tulospalkkioita. Nämä palkkiojärjestelmät pitäisi mielestäni avata sillä tavalla, että tavallinen kansalainenkin pystyy ymmärtämään, että kuinka voidaan palkita johtoa huomattavasti silloin, kun yritys on tehnyt paljon miinusta tilinpäätöksen yhteydessä. Että voiko ministeri hieman avata sitä, että kuinka voidaan palkita siitä, kun tappioita on tehty? Ja vielä vastauspuheenvuoro edustaja Erkki Virtanen. Arvoisa puhemies, 2000-luvulla, siis näiden 11 vuoden aikana, jotka ovat nyt tarkastelussa, tai itse asiassa 12 vuoden, jos 2000 otetaan lukuun, niin eläkeyhtiöiden tuotot ovat olleet positiivisia 2 vuotta lukuun ottamatta. Vuotta 2008, jolloin tapahtui tämä romahdus, ja viime vuotta, jolloin sijoitusmarkkinat olivat sellaiset, kuten kaikki tiedämme. Muina vuosina, useimpina näistä muista vuosista, eläkkeiden tuotot ovat olleet yli 10%, parhaimpina vuosina lähes 15%. Siinä on, kun tuotot ovat olleet näin korkeita, ne ovat turvanneet sen, että tulevaisuudessa pystymme maksamaan eläkkeitä ehkä vähän turvallisemmin, vähän paremmin kuin aiemmin, ja ennen kaikkea sen, että eläkemaksuja, eli käytännössä työntekijöiden verotusta, ei jouduta kiristämään. Toinen juttu on tietenkin erilaiset johdon palkitsemisjärjestelmät, mutta ehkä olisi järkevää pitää ne nyt tästä kysymyksestä erossa. Siinä puhutaan nyt kuitenkin vain sadoista tuhansista. Tässä puhutaan 166 miljardista. Ja viimeinen puheenvuoro tähän debattiin, edustaja Tuupainen, jonka puheenvuorosta keskustelu sai alkunsa. Arvoisa puhemies, edustaja Kärnä ja Myllykoski ovat kritiikissään oikeassa. Ensinnäkin korjaan sen verran, en ole koskaan toiminut kirjanpitäjä, olen toiminut revisorina peruskunnassa ja tilintarkastajana. Olen kyllä seurannut pitemmälläkin ajanjaksalla kyseisten eläkeyhtiöiden rahastojen kasvua ja tänä päivänä pienentymistä. Mutta kellojen pitää meille soida, myöskin hallituspuolueen edustajille. Nyt on se aika, että pitää herätä sitä ruususen unesta, mitä on tapahtumassa eläkeyhtiöissä. Euroopalla menee huonosti koko ajan. Etupäässä Kreikka, Portugali, perässä tulee ihan varmasti Ranska ja Saksa. Jos me ei panna Suomea sitä kuntoon, niin olemme samassa liemessä kuin nämä niin sanotut Etelän Euroopan hulttiomaat. Tämä pitää tiedostaa, ja siksi käytin tuon puheenvuoron, että me eläkeläiset, meitä on 1 miljoona minun lisäkseni, kun olin täällä luottamustehtävissä tänä päivänä. Me olemme huolissamme ainakin keskeisessä Suomessa. Kiitos. Ja sitten puhujalista edustaja Kettunen. Meillä on tosiaan käsittelyssä nyt hallituksen esitys 9, joka koskee eduskunnalle eläkelaitosten vakavaraisuutta koskevien säännösten muuttamista. Herra puhemies, kun tämä hallituksen esitys nyt lähtee valiokuntakäsittelyyn, toivon, että valiokunnassa paneudutaan tähän laajaan esitykseen todella perusteellisesti. Ensimmäiseksi,
lakimuutos ei saa johtaa eläkevarojen ainakaan suurempiin riskisijoituksiin, mitä tällä hetkellä on. Toiseksi, valiokunnan käsittelyssä tulee korostaa sitä, että eläkevarojen sijoittamisessa ja sijoittamisesta vastaaville säädettävä suurempi vastuu sijoitusten epäonnistumisista. Kolmanneksi, valiokunnassa tulisi selvittää, miten eläkevarojen turvallista kotimaisia sijoituksia voitaisiin lisätä. Tässä evästyksiä valiokunta käsittää. Edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, hallituksen esitys eläkelaitosten vakavaraisuuden parantamiseksi on, joka on ihan oikein, sillä on erinomaisen tärkeää turvata eläkelaitosten, kyllä eläkeläistenkin vakavaraisuus on tärkeää turvata, ja tämä sijoitustoiminnan tuotto kestävällä tavalla, ja mielestäni tämä hallituksen esitys tukee oikein selvästi tätä. Siellähän niitä puskureita toki on tähänkin asti ollut näissä eläkeyhtiöissä, mutta niiden yhdistäminen turvaa sen yhtiöiden mahdollisuuden toimia paremmin kuin tällä hetkellä pystytään toimimaan. Ja tämä riskinottokyky kaiken kaikkiaan on tarkoitus säilyttää sillä 2007 tasolla, jossa osaketyyppisten sijoitusten painoarvo voisi olla maksimissaan 30-35%. Ja sieltä osakkeistahan ne tietenkin suurimmat riskit tulee. Noin sanalla sanoen lyhyesti, tämä uudistus helpottaa toteutuessaan paremman tuoton turvin myöskin näitä työeläkemaksujen korotuspaineita, joita on todella paljon. Me ikäännymme koko ajan, joka eilen tuli todistettu aika moneen kertaan tässä kuntauudistuskeskustelun aikana, että tämä on tervetullut muutos ja käytännössä oikeastaan niin kuin vähän ministeri Risikko mun mielestä avasi omassa puheenvuorossaan erinomaisen hyvin, että mistä kaiken kaikkiaan tässä on kysymys ja tämä on erittäin tervetullut uudistus. Arvoisa puhemies, mitä on täällä muutama itse asiassa, siis ministeri ja minä, jotka olemme tämän historian kokeneet nyt, sanoisiko ehkä tästä nyt, tässä 5 vuoden historian alkupisteestä, kun 2007 päätimme yksimielisesti täällä, että eläkeyhtiöiden sijoitusallokaatiota muutetaan niin, että voidaan ottaa vähän enemmän riskiä ja havitella parempia tuottoja. Niin siitä alkoi kehitys, jonka tietynlaisessa päätepisteessä ehkä toivottavasti nyt olemme. Eläkejärjestelmä, kuten tämä keskustelukin tässä osoittaa, niin on siitä mielenkiintoista, että siitä voidaan puhua aika vapaasti miltei mitä tahansa ja ollakin miltei mitä mieltä tahansa ilman, että sitä tarvitsisi niin hirveästi perustella. Tässä salissa erityisesti taitettu indeksi on tietenkin nauttinut aivan omanlaistaan suosiota, mutta tässä ei nyt ole kysymys kuitenkaan taitetusta indeksistä. Kysymys on sen sijaan todellakin noin 165 miljardista eurosta. Se on suurin varallisuuserä itse asiassa, jota Suomesta löytyy. Minulla oli pitkään sellainen entistä elämästäni johtuen sellainen käsitys, että Suomen asuntovarallisuus olisi suurempi, mutta se ei ole. Se on pienempi kuin tämä eläkerahastojen varallisuus. Suomi on siitä poikkeuksellinen maa, että me olemme varautuneet tulevien eläkkeiden maksamiseen. Useimmissa Euroopan maissa toki järjestelmätkin ovat hieman erilaisia, mutta tällaista varautumista ei ole tehty. Meillä on tällä hetkellä, jos nyt pitäisi ryhtyä maksamaan kaikkia tulevia eläkkeitä, niin meillä olisi siitä koossa noin vähän yli 20%. Mutta siitä tietysti seuraa, että kuitenkin tulevaisuudessa se 80% on edelleen kerättävä työssä olevilta eläkemaksuina. Ja se on iso kysymys, kun puhutaan ihmisten käytettävissä olevista tuloista ja myöskin toisaalta
koska myöskin yritykset osallistuvat tähän, niin yritysten kilpailukyvystä ja kyvystä myöskin maksaa palkkoja. Eläkkeethän ovat siis itse asiassa siirrettyä palkkaa. Me olemme joutuneet pohtimaan sitä, että mikä on, tai siis kun lähtökohtana on se, että mitä, tietenkin, että mitä suurempi arvo näillä rahastoilla on, niin sitä vähemmän me joudumme maksamaan tulevaisuudessa eläkemaksuja, koska se on tältä osin nollasummapeliä. Ja kun näitä kuitenkin, kun ihmiset elävät, kaikki eivät kuule kertalinttuulla, niin joudutaan myöskin pohtimaan ikään kuin aikaulottuvuudessa, että mitä näille kerätyille rahoille, miten niiden kerättyjen rahojen arvo pystytään säilyttämään mahdollisimman hyvin tai jopa sitä kasvattamaan. Silloin tulee tietysti kysymys siitä, että miten niille sijoituksille saadaan, eläkesijoituksille saadaan paras mahdollinen tuotto. Vuoteen 1996 saakka eläkevarat piti sijoittaa turvaavasti. Niitä ei siis saanut sijoittaa lainkaan riskisijoituksiin. Silloin voitiin havaita, että tuottotaso jää niin pieneksi, että se aiheuttaa tulevaisuudessa, kun kuten täällä nyt eilenkin laajasti todistettiin, kaikki ikäännymme, niin tällä, sillä tavoin menetellen eläkemaksut kohoaisivat. Tällä hetkellä voisi laskea, että varmasti yli 30%. Ja siksi annettiin mahdollisuus myöskin sijoittaa riskillisemmin, mutta samalla myöskin tietysti paremmin tuotto-odotuksiin. Ja kun todellakin siitä eteenpäin maailman talous ja osakemarkkinat toimivat varsin tuottoisasti, niin oikeastaan vuoden 1996 jälkeen vuoteen 2008 saakka se päätös oli todella oikea. Sitä eläkerahastot ja eläkerahastosta tehdyt sijoitukset tuottivat todella hyvin. Se tuotto oli vaihteli sieltä 3% jopa 14%. Ja tästä innostuneena ehkä nyt jonkinlainen ahneus ajan tavan mukaan iski myöskin tähän järjestelmään, niin vuonna 2007 tänne tuotiin esitys, jossa tätä allokaatio ylärajaa, riskisijoitusten allokaation ylärajaa päätettiin nostaa. Taisi olla ainoa sekä valiokunnassa että tässä salissa, joka silloin kysyi sen riskin perään. Valiokunnassa vakuutettiin, että ei ole mitään huolta, että ei ole näkyvissä sellaista kehitystä, joka nyt voisi saattaa lisätä tätä riskiä. Seuraavana vuonna säädimme tässä samassa salissa lakia, jolla vaikeuksiin joutuneet eläkeyhtiöt tämän siperialaisen tai ehkä paremminkin Lehman Brothers-laisen opetuksen tuloksena vaikeuksiin joutuneet eläkeyhtiöt piti estää, etteivät he joudu myymään alehintaan osakkeitaan, koska voimassa olevat vakavaraisuussäädökset olisivat johtaneet siihen. Ja silloin tosiaan säädimme lain, jota jatkettiin 2011, ja se on nyt voimassa tämän vuoden loppuun saakka. Ja senkin vuoksi tarvitaan tämä menettely. Siinä yhteydessä, tai itse asiassa vähän aiemmin, asettiin komitea pohtimaan, että miten pystyttäisiin parhaalla mahdollisella tavalla turvaamaan se, että ei jouduttaisi tilanteeseen, että joutuisimme tekemään itse asiassa samanlaisia paniikkiratkaisuja kuin silloin 2008 joulualla täällä teimme. Ja nyt me olemme saaneet tänne tämän esityksen. Itse asiassa edustaja Kettunen, kiitoksia terveisistä sosiaali- ja terveysvaliokunnalle. Ne eivät ole myöhässä vielä, vaikka valiokunta on itse asiassa ottanut jo vähän varauslähdön ja olemme jo käsitelleet tätä lakia ja kuulleet asiantuntijoita. Te olemme kuulleet itse asiantuntijat jo loppuun, mutta kyllä toki käsittelyyn teidänkin ihan sinänsä ihan hyvän tahtoiset ja hyvät esityksenne menevätkin, ei siinä mitään, mutta tällä lainsäädännöllä pystytään nyt
toivon mukaan mahdollisimman hyvin estämään ja tarpeeksi ajoissa havaitsemaan, jos kehitys menee siihen suuntaan, että vaaditaan sitten viranomaisten toimia, joilla jouduttaisiin puuttumaan näihin riskisijoitusten erilaisiin rakenteellisiin tekijöihin. Silloin 2008 niin se ongelma ei ollut siinä, että eläkeyhtiöt olisivat ikään kuin olleet vaarassa menettää ne sijoituksensa. Eihän ollut mikään pakko, ei olisi ollut tietenkään mikään pakko realisoida niitä, sitä varallisuutta, niitä sijoituksia, ellei voimassa oleva lainsäädäntö olisi pakottanut siihen. Ja sen takia sitä lainsäädäntöä jouduttiin muuttamaan, ettei jouduttaisi tilanteeseen, jossa tehdään sinänsä typeriä päätöksiä vain siksi, että on olemassa laki, joka pakottaa huonoihin päätöksiin. Mutta että olemme saaneet järjestelmän, ja kun olen tässä asiantuntijalta asiaa kysellyt, niin olen edelleen saanut sen tyyppisiä vastauksia, että tällä järjestelmällä ehkä olisi pystytty estämään se, että emme olisi joutuneet säätämään silloin 2008 sanoisiko hätätilalakia. Toivottavasti pystymme nyt päätymään siihen, että emme ylipäätään joudu eläkesijoitusten, eläkerahojen osalta tekemään hätäisiä päätöksiä, tai ylipäätään voimme tehdä päätöksiä, jotka turvaavat eläkeläisten edut mahdollisimman hyvällä tavalla. Mutta aina, kun on kysymys miljardien omaisuudesta ja niiden pitkäaikaisesta käsittelystä, joudutaan miettimään riskin ja tuotto-odotusten suhdetta. Ja se ei ole tietenkään ihan helppoa. Siinä on kysymys itse asiassa samasta asiasta kuin missä tahansa sijoittamisessa. Ero on vain siinä, että kun yksityinen ihminen tekee sijoituksia, niin hän tekee sitä vain omalla riskillään. Mutta kun eläkeyhtiöt tekevät sijoituksia, niin ne tekevät kaikkien suomalaisten eläkeläisten ja myöskin tulevien työntekijöiden varoilla, koska jatkossakin eläkeläiset ja työnantajat tässä järjestelmässä vastaavat näistä kustannuksista, ja siitä johtuu se, että NS3-kannan vaikutus eläkelainsäädännössä on ollut niin merkittävä. On kohtuullista, että maksajatkin saavat päättää siitä, mitä heidän saavat vaikuttaa siihen, mitä heidän rahoillaan tehdään, mutta lopullinen päätösvalta Suomen perustuslain mukaan on eduskunnalla edelleenkin, myöskin eläkeasioissa. Edustaja Männistö. Arvoisa puhemies, ihan aluksi voi edustaja Virtaselle todeta, että toki sillä tavalla yksityishenkilön sijoitustoiminta ja eläkeyhtiöiden sijoitustoiminta riskiprofiileiltaan hieman poikkeaa, että eläkeyhtiöiden mahdollisuus hajauttaa riskejä niin maantieteellisesti kuin eri luokittain sijoitusten sisällön osalta on huomattavasti merkittävämpi kuin keskiverto yksityisellä sijoittajalla, joten tämä täytyy tietenkin huomioida, mutta periaatteessa juuri niin kuin edustaja Virtanen totesi, riski ja tuotto kulkevat käsi kädessä. Rakenteellisena muutoksena tämän lakiesityksen merkittävin sisältö on, niin kuin on kuultukin, työeläkeyhtiöiden toimintapääoman, jolla siis varaudutaan näihin sijoitustoiminnan riskeihin, ja tasoitusmäärän, jolla varaudutaan vastaavasti vakuutustoiminnan riskeihin, yhdistäminen yhdeksi vakavaraisuuspääomaksi. Ja tätä voi pitää hyvin perusteltuna todellisuudessa vain, sillä eläkeyhtiöiden kokonaisuudella on merkitystä riskeihin varautumisen näkökulmasta, olipa kyseessä sitten sijoitus- tai vakuutusriski, kun se realisoituu, niin on yksi pääoma, josta siihen sitten tappiot katetaan. Finanssikriisin aikana tehtiin tämä määräaikainen laki, jolla eläkelaitosten vastuuvelkaan sisältyvää tasausvastuuta voitiin rinnastaa toimintapääomiin, ja näin vältettiin silloin tilanne, jossa olisi jouduttu myymään sijoituksia alhaisilla kursseilla, jotta nämä vakavaraisuussäännökset olisi täytetty. Myöhemmin tämän lain voimassaoloa jatkettiin edelleen 2 vuodella. Tämä johtui siitä, että epäedullinen tilanne markkinoilla jatkuu. Ilman nyt ehdotettuja muutoksia työeläkelaitosten keskimääräinen vakavaraisuusaste laskisi noin 5 prosenttiyksikköä, ja eläkelaitosten olisi siirrettävä sijoituksia vähäriskisempiin kohteisiin. Tämä vastaavasti vähentäisi pitkällä aikavälillä sijoitustuottojen ennustetta,
tarkoittaisi noin 0,2–0,4% nousupainetta työeläkemaksuihin. Vastaavasti eläkeyhtiöiden riskiprofiili muuttuisi maltillisemmaksi, jos tätä siis ei säädettäisi verrattuna nykyiseen. On kuitenkin huomioitava, että kriisissä säädetyn määräaikaisen lain peruste oli säilyttää riittävä osakepaino ja muiden riskisempien sijoitusten paino eläkeyhtiöissä, jotta tämän kriisin hellittäessä voitaisiin hyötyä arvoaan kriisissä menettäneiden osakkeiden arvonnoususta. Nyt kuitenkin tuotto-odotusten ja riskien näkökulmasta tämän muutoksen perusteena on se, että muutos mahdollistaa työeläkeyhtiöille pysyvästi korkeamman riski- ja tuottoprofiilin eläkejärjestelmän kestävyyden parantamiseksi ja eläkemaksujen nousupainoiden hillitsemiseksi. Eli peruste näille laille on sinänsä eri. No, tämän riskiprofiilin nousu on kuitenkin verraten maltillinen ja pitkällä aikavälillä mahdollistaa suuremman tuoton eläkevaroille. Lisäksi toimintapääoma ja tasoitusmäärän yhdistämistä voi pitää perusteltuna, koska varsin harvoin sijoitus- ja vakuutustoiminnan riskit realisoituvat samaan aikaan. Eli harvemmin näin käy. Tästä näkökulmasta tällaista maltillista riski- ja tuottoprofiilin nostoa suhteessa ennen vuotta 2007 vallinneeseen tilaa voi pitää ihan perusteltuna. Niin ikään perusteltuna voi pitää vaatimuksia, joiden mukaan eläkelaitoksen vakavaraisuuspääoma laskiessa alle tämän vakavaraisuusrajan tulee näiden yhtiöiden toimittaa finanssivalvonnalle taloudellisen aseman tervehdyttämissuunnitelma. Jos jonkun näkökulman lopuksi nostaa esiin, joka kiinnitti erityisesti huomiota ja aiheutti vähän vielä kysymyksiä, niin se on se, että tässä muutoksessa eläkeyhtiöiden vakavaraisuuspääomaankin sisältyy erä, joka perustuu työnantajan lisämaksuvelvollisuuteen. Eli riskien realisoituessa odotetaan työnantajan maksavan lisää. Tätä erää ei voi pitää samanarvoisena muiden vakavaraisuuspääoman erien kanssa, sillä sen käyttö perustuu, niin kuin sanottua, työnantajan maksuhaluun ja jossain määrin työnantajan maksukykyynkin. Onkin hyvä, että finanssivalvonta on kiinnittänyt tähän huomiota ja aikoo antaa erän käytöstä tarkemman ohjeistuksen. Arvoisat edustajat, havaitsi, että oli tarvetta joihinkin vastauspuheenvuoroihin. Menetellään niin, että käydään läpi nyt listalla olevat puheenvuorot, ja sen jälkeen, jos on tarvetta pikku debatti, niin pidetään se sitten. Seuraavaksi edustaja Lehti. Arvoisa herra puhemies, täällä onkin yllättävän asiantuntevia puheenvuoroja, mutta varsinainen suuri asia näyttää jäävän helposti tämän yksittäisen valuvirheen korjaamisen ohella huomioimatta. Kun Teivo Pentikäinen 60-luvun alussa käynnisti vakuutusmatemaatikkona työeläkevakuutusjärjestelmä, joka on siis sosiaalivakuutusta, ja siinä päädyttiin hajautettuun malli, jossa usea keskinäinen yhtiö huolehtii työeläkkeiden maksamisesta ja rahan keräämisestä. Silloin odotettiin miespuolisten ihmisten, työssä olevien ihmisten elinajaksi noin 15 vuotta alhaisempi kuin tällä hetkellä on. Tässä työeläkejärjestelmässä työnantaja ja työntekijä osapuolet neuvottelevat näiden periaatteiden muuttamisesta, ja kun elinaikaodote on nopeasti kasvanut, niin tämän järjestelmän kyky huolehtia tulevaisuudessa ei enää ole yhtä selvä kuin tähän asti. Elinaikakerroin koko ajan muuttuu, ja joku on sanonut, että tänään syntyneestä tyttölapsista joka toinen elää 100-vuotiaaksi. Ja kun samaan aikaan vielä koulutuksen ja monen muun syyn johdosta ihmiset tulevat myöhemmin työmarkkinoilla, aktiivinen työssäoloaika on supistunut suhteessa kokonaiselinaikaan. Työntekijäjärjestöjen etu ehkä olisi pidemmän päälle se, että järjestelmää paikattaisiin siten, että kokonaistyöaika suhteessa elinaikaan saataisiin kasvamaan, eli siihen on useita keinoja. Yksi olisi se, että työeläke syntyisi nimenomaan työssäolovuosien perusteella, eikä siihen sinänsä vaikuttaisi niinkään se, minä vuonna tai minkä ikäisen olet tullut töihin tai poistut työelämästä. Olennaista olisi, että tämä työssäoloaika olisi riittävän pitkä, jotta tämä maksuosuus, joka kerätään palkkasumman yhteydessä, olisi riittävä kattamaan eläkkeellä olevien ihmisten eläkkeet.
Tähän asiaan en usko, että nykyjärjestelmä ilman valtion väliintuloa saadaan muutosta riittävän nopeasti, ja tämä pitäisi kerralla hoitaa niin, että siitä ei tarvittaisi 50 vuoden välein käydä laajaa yhteiskunnallista keskustelua. Se matemaattinen kaava ei ole kovin monimutkainen, jolla tämä asia saataisiin hoidettua. Nyt oleva esitys pohjautuu, kuten täällä on todettu, siihen, että työeläkeyhtiöiden ei tarvitsisi myydä niin sanottuihin aleneviin kursseihin omia osakkeitaan, vaan voisi hyödyntää sen, että heidän vakavaraisuutensa riittää kyllä aika pitkänkin alamäen rahoittamiseen, kun työeläkeyhtiön on myös huolehdittava omasta likviditeetistään, niin siellä on kyllä kassassa ja sitten jää myös aikaa ehkä myydä kiinteistöjä, jos osakkeiden hinnat laskevat nopeasti, niin kuin nyt näyttää olevan. Siltä osin, kun täällä on pohdittu, kuinka hyvin nämä työeläkeyhtiöiden sijoitukset ovat tuottaneet, niin en ikävä kyllä voi aivan yhtyä edustaja Virtasen mielestäni, tuotot eivät ole olleet niin hyviä, toisaalta kun olisi tarvittu niin hyviä kuin olisivat saaneet ollakin, niin tässä on aika paljon parantamista. Moni on sitä mieltä, että maailman sijoitusmarkkinat ovat muuttuneet epävarmemmiksi ja pitkät megatrendit ovat katkeamassa. Ja näyttää siltä, että osakkeiden ylivertaisuus esimerkiksi kiinteistösijoituksiin ei enää ole itsestään selvä. Kyllä tässä viimeisessä Lehman Brothersin yhteydessä olevien finanssiseurausten joukossa oli 3A luokituksen olevien rahastojen menoma konkurssiin muutamassa kuukaudessa, kun ostolaidalla ei ollut ketään. Kaiken kaikkiaan tekisi mieli sanoa, että tämä on pikkujuttu, tämä korjataan, mutta iso juttu jää korjaamatta tämän työeläkejärjestelmän peruskorjaus, eli kuinka suuri elinaikaodote meillä on ja kuinka tätä järjestelmää pitää muuttaa. On niin vaikea asia, mutta niin tärkeä asia, ettei sitä saa jättää huomioimatta. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, hyvät kollegat, edustaja Lehti edellä sanoi, että täällä on käytetty yllättävän asiantuntevia puheenvuoroja. Siitä huolimatta ajattelin pitää oman puheenvuoroni. Edustaja Virtanen sanoi täällä aikaisemmin, että nyt on kyse eläkeyhtiöiden varallisuudesta ja 165 miljardin euron varoista, ja että tässä yhteydessä ei ole aihetta puhua eläkeyhtiöiden johtohenkilöiden palkitsemisista ja siihen liittyvistä asioista. Olen eri mieltä, jos puhemies sallii, niin lausun tuohon eläkeyhtiöiden johtojen palkitsemiseen ja muiden suurten yhtiöiden johtojen palkitsemiseen liittyviä muutamia ajatuksia. Meillä on hyvä työeläkejärjestelmä ja me kansanedustajat lainsäätäjinä pyrimme eri tavoin pitämään järjestelmää hyvässä kunnossa. Tätä kautta työeläkejärjestelmään on kertynyt valtava sijoitusvarallisuus. Onko meillä lainsäätäjinä oikeus asettaa jotakin vaatimuksia tai toivomuksia edes tuon sijoitusvarallisuuden käytön osalta? Aikaisemmin on asetettu ainakin keskustelussa aluepoliittisia, työllisyyspoliittisia, asuntopoliittisia toiveita. Tällä hetkellä kansalaisten oikeuden tuntoa koettelee ja aivan perustellusti sulle mulle hyvä veli kerhon toinen toisilleen antamat kohtuuttoman suuret palkat ja palkkiot, joilla ei ole mitään tekemistä maltin, kohtuuden tai oikeudenmukaisuuden kanssa, ja jonka tasoista palkitsemista suomalaisessa yhteiskunnassa ei aikaisemmin, siis tarkoitan ennen 1990-luvun loppupuolella alkanutta nykyistä kehitystä, oltu nähty, ja jonka ajan aikana silloinkin vuorineuvokset ja muut korkeat johtajat tulivat kyllä hyvin toimeen ja käyttivät kaiken aikansa ja tarmonsa johtamien yhtiöiden johtamiseen mahdollisimman hyvin. Miten tämä kysymys koskee työeläkeyhtiöitä? Kun silloin tällöin viritän eri yhteyksissä keskustelua suomalaisten suuryritysten johtojen palkitsemisesta,
minulle usein vastakommenttina huomautetaan, että kai nyt omistaja saa antaa johtajilleen sellaisia palkkioita ja palkitsemisia kuin itse haluaa. Totta kai saa. Mutta jos me katsotaan suomalaisten suuryritysten omistajia, ketä he oikeastaan ovat? Ketkä istuvat palkitsemisvaliokunnissa, nimeämisvaliokunnissa? Ketkä muodostavat yhtiökokouksessa läsnä olevien osakkeenomistajien osalta käytännössä enemmistön? Jos lasketaan yhteen valtio-omistaja ja keskeiset työeläkeyhtiöt, niin väitän, että lähes yhtiökokouksessa kuin yhtiökokouksessa tämä joukko muodostaa yhtiökokouksessa enemmistön ja yleensä myös näissä palkitsemisvaliokunnissa hallituksissa, hallituksen asettamissa palkitsemisvaliokunnissa ovat keskeisiä vaikuttajia. Eli onko meillä oikeus poliittisilla päättäjillä, valtio-omistajilla, oikeus asettaa jotain toivomuksia siihen, miten eläkeyhtiöt, joilla on valtava omaisuus ja suuri omistus suomalaisissa yhtiöissä ja hyvä niin, miten ne tätä valtaansa käyttävät esimerkiksi juuri näissä palkitsemisasioissa, jotka, kuten sanoin, koettelevat kansalaisten oikeuden tuntoa ja hyvin perustellusti koettelevatkin. Minun mielestäni meillä on poliitikkoina, kansanedustajina ja valtiolla omistajana, yhtenä keskeisenä omistajana ja työeläkejärjestelmän luojana ja ylläpitäjänä lainsäädännön kautta, on oikeus asettaa tiettyjä toiveita. Valtio-omistaja itse on uudistamassa omia ohjeitaan palkitsemisasioiden osalta tänä keväänä, ja valtio-omistaja on tässä yhteydessä varmasti jatkamassa sitä linjaa, että optioita ei sallita, toivottavasti tiukentamassa linjaa, mitä tulee pitkän aikavälin palkitsemiseen, eli näihin osakepalkkiojärjestelmiin ja vastaaviin. Näissä pörssiyhtiöissähän tämä palkitseminen on hyvin mielenkiintoista. Jos menee hyvin ja kurssi nousee, se on johdon ansiota ja sitä pitää siitä palkita. Jos menee huonosti ja kurssi laskee, niin se ei ole johdon vika, vaan se johtuu tietysti suhdanteista ja markkinoista. Nyt kun valtio-omistaja itse uudistaa omia ohjeitaan ja pyrkii niissä malttia ja kohtuutta varmasti edelleen jo vielä enemmän korostamaan, onko meillä oikeutta pyrkiä toimimaan yhteistyössä työeläkeyhtiöiden kanssa niin, että nekin olisivat mukana tässä toiminnassa, jolla pyritään karsimaan ja poistamaan kohtuuttomuuksia, jolla pyritään suomalaista yhteiskuntaa palauttamaan myös tältä osin kohtuuden yhteiskunnaksi. Minun mielestäni valtiolla on oikeus ainakin esittää toivomuksia, ja niinpä itse esitän valtioneuvostolle, ministeri Risikolle ja ministeri Hautalalle toivomuksen, että tavalla tai toisella työeläkeyhtiöt kutsuttaisiin valtio-omistajan kanssa keskustelemaan siitä, voisivatko nämä keskeiset omistajat yhdessä tehdä joitakin linjauksia, jotka koskevat palkitsemisia suomalaisissa yhtiöissä ja joilla pyrittäisiin edistämään kohtuutta, malttia ja vahvistamaan kohtuuden yhteiskuntaa ja ihmisten tunnetta oikeudenmukaisuudesta suomalaisessa yhteiskunnassa. Enpä oikein usko, että kaiken viime aikoinakin julkisuudessa olleen keskustelun jälkeen esimerkiksi Varman ja Ilmarisen toimitusjohtajat kieltäytyisivät tulemasta tällaiseen keskusteluun, missä näitä asioita yhdessä pohdittaisiin valtio-omistajan kanssa. Eli tällaista palaveria suosittelen. Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, tämänkin asiantuntevan puheenvuoron jälkeen ehkä siirrytään tähän hallituksen esitykseen takaisin. Tämä nyt luotava vakavaraisuuspääoma turvaa eläkelaitosten tuottavan sijoitustoiminnan ja johtaa siihen tärkeään seikkaan, että meidän kaikkien eläkemaksujen korotuspaineet pysyvät matalina ja maltillisina. Ilman muutoksia työeläkelaitosten olisi siirrettävä sijoituksiaan vähäriskisempiin kohteisiin, kuten täällä on jo kuultu, jolloin odotettavissa olevat sijoitustuotot todennäköisesti vähenisivät.
Edustaja Virtanen totesi omassa puheenvuorossaan, että maamme on siinä mielessä poikkeuksellinen, ehkä positiivisesti poikkeuksellinen, että olemme varautuneet tuleviin eläkkeisiin. Ja kun näin kerran on, niin meidän on myös annettava eläkeyhtiöille mahdollisimman hyvät edellytykset hoitaa tätä meidän eläkevarallisuutta ja kasvattaa kerättyjen varojen arvoa. Siksi tämä laki on tarpeen ja lisäksi tämä myös tukee suomalaisten sijoitusmarkkinoiden vakautta. Edustaja Toivakka. On tosiaan tärkeää, että turvaamme eläkeyhtiöiden toiminnan niin pitkällä aikavälillä kuin näin taloudellisesti epävarmoina aikoina, koska silloin turvaamme suomalaisten nykyiset ja tulevat eläkkeet. Suomalaiset elävät nykyään paljon pidempään kuin niinä aikoina, kun tämä järjestelmä luotiin, ja tästäkin syystä on äärettömän tärkeää pitää tästä rahastoista todella hyvää huolta. Tässä, kuten kuultiin, niin jos tätä lainsäädäntöä ei tehtäisi, niin tulisi sellainen riski, että eläkelaitokset joutuisivat siirtämään sijoituksiaan vähäriskisempiin kohteisiin, ja tämä voisi aiheuttaa nousupainetta työeläkemaksuihin. Mutta se, mitä pidän erittäin hyvänä nyt tässä hallituksen esityksessä, on se, että poikkeustilanteisiin ehdotetaan tätä uutta menettelytapaa, eli että finanssivalvonta jatkossa on velvoitettu ilmoittamaan sosiaali- ja terveysministerille, jos huomaa tämän eläkelaitosten keskimääräisen vakavaraisuuden laskeneen tai uhkaavan laskea nopeasti. Eli pystytään reagoimaan tilanteeseen nopeasti, jos näyttää siltä, että riskit ovat liian suuret. Ja tämä on erittäin tervetullut muutos. Edustaja Kettunen. Arvoisa puhemies, edustaja Erkki Virtasen puheeseen liittyi eräs paljastus. Ja se paljastus oli se, että asia on tällä hetkellä täällä lähetekeskustelussa valiokuntaa lähettämistä varten, ja valiokunnassa asia on lähes jo loppuun käsitelty. Tämä on valitettavasti tullut näköjään täällä eduskunnassa jopa maan tavaksi. Eli toisin sanoen valiokunnissa, minulla on kokemusta valtiovarainvaliokunnasta, ennen kuin varsinaisesti lakiesitys saapuu, sinne se tulee merkittynä ilman numeroa XXL, eli toisin sanoen se ei ole ollut lähetekeskustelussa, ja valiokunnassa jopa aloitetaan mietinnön tekeminen. Minusta tämä on väärin, menee väärässä järjestyksessä, ja tästä on tullut eräänlainen maan tapa. Minä toivon, että puhemies ja puhemiesneuvosto puuttuu tähän ja asia laitetaan oikeaan järjestykseen. No niin, nyt on mahdollisuus semmoiseen pieneen debatointiin, jos siihen tarvetta nähdään, eli V-painiketta ja seisalleen nousten. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz käytti äsken erinomaisen puheenvuoron liittyen näiden eri yhtiöiden johdon palkitsemisjärjestelmiin, joissa on todella ollut kummallisuuksia. Eli silloin, kun yhtiö tekee voittoja, maksetaan huomattavia tulospalkkioita, ja jos tekee tappioita, niin edelleen maksetaan näitä ylimääräisiä korvauksia, jotka ovat hyvin, hyvin huomattavia ja kohtuuttomia käytännössä. Ja tulenkin jatkossa, aina kun edustaja Zyskowiczin kanssa olemme erilaisissa tilaisuuksissa ja kokouksissa, joissa konkreettisesti päätämme yhdessä erilaisten johtajien palkkioista, niin tulen aina muistuttamaan teitä tästä puheenvuorosta, jonka äsken piditte. Tulen ottamaan siitä kopiot ja pidän sitä mukana kaikissa kokouksissa, joissa yhdessä olemme päättämässä näistä palkitsemisjärjestelmistä, koska haluan, että teot ja puheet vastaavat toisiaan täällä eduskunnassa. Edustaja Pekkarinen. Kunnioittamani puhemies, tulin vähän kesken tähän, kun edustaja Zyskowicz käytti puheenvuoroa. Talousvaliokunta on monen kokouksen ajan viimeisten viikkojen aikaa kuunnellut sekä valtion omistajaohjauksesta että myöskin nyt tässä tapauksessa eläkeyhtiöiden valvonnasta ja ohjauksesta vastaavia ministereitä ja ministeriöiden edustajia, asiantuntijoita eri puolilta.
ja talousvaliokunta on päättänyt, että se lähettää valtioneuvostolle kirjelmän niistä käsityksistä, niistä arvioista, mitä sillä on tehtävissä tähän aihealueeseen liittyen. Ajan puitteen vuoksi aivan lyhyesti, aivan erityisesti tässä tähtäimessä näissä keskustelussa tai arvioinnissa ovat olleet tämä ristikkäisvalvonta, että sinä valvot minun yhtiöitä ja minä valvon sinun yhtiöitä, kuinka tämä soveltuu ylipäänsä valtion ja ylipäänsä suomalaisessa järjestelmässä. Miten corporate governance, hyvän hallintotavan ohjeistus, joka on bisnesyhteisön oma, onko se ajan tasalla, pitääkö sitä uusia? Arvoisa puhemies, ehkä palaan hetken päästä varsinaiseen puheenvuoroon. Mainiota. Edustaja Zyskowicz, vastauspuheenvuoro. Herra puhemies, valitettavasti olemme edustaja Ruohonen Lernerin kanssa aika harvoin yhdessä sellaisissa yhtiöiden hallintoelimissä tai edes yhtiökokouksissa tai muissa elimissä, joissa voisimme yhdessä edustaa ja edistää kohtuutta, malttia ja Suomen kansan hyvään perinteeseen perustuvaa palkitsemista suurimpien yhtiöiden ja vastaavien kohdalla, mutta kaikin mokimmin, edustaja Ruohonen Lerner, suosittelen omiin puheisiini perehtymistä ja suosittelen, että ette pelkästään ihan viimeaikaisia puheita tältä osin pelkästään ottaisi iltalukemistoksenne, vaan olen vuosien saatossa useamman kerran tässä talossa ja myös lukuisilla muilla vähemmän julkisilla foorumeilla kiinnittänyt huomiota tähän optiovillitykseen ja osakepalkkiovillitykseen ja muihin sellaisiin villityksiin, jossa hyvät veljet palkitsevat toinen toisiaan. Edustaja Ruohonen Lerner, vastauspuheenvuoro. Niin, arvoisa puhemies, näinhän se on, että hyvät veljet ja sisaret palkitsevat toisiaan tässä meidän järjestelmässä puoli ja toisin, ja käytäntö on vanha, se on maan tapa, ja siihen on erittäin vaikea konkreettisesti puuttua, jos hallintoneuvostoissa ja hallituksissa ja muissa toimielimissä kansalaisia edustavat tahot, jos he eivät avaa suutaan silloin, kun on se hetki, kun täytyy lausua, että emme hyväksy tässä yhteisössä johdon palkitsemisjärjestelmää, vaan haluamme, että siitä muutetaan heti, koska vuosittainhan ne lyödään lukkoon monissa organisaatioissa, nämä ylimmän johdon palkitsemisjärjestelmät, niin se on aina silloin, kun ollaan siinä konkreettisessa kokouksessa, niin silloin vaan minä tulen esittämään ainakin itse kaikissa kokouksissa, joissa edustan veronmaksajia, että en hyväksy näitä ylimääräisiä palkitsemisjärjestelmiä. Olen sitä mieltä, että ylimmällä johdolla pitää olla kiinteä kuukausipalkkio, ja se on sen verran kova palkka sitten, että ei tarvitse näitä kepulikonsteilla luotuja palkitsemisjärjestelmiä, jotka tuottavat aina ylimääräistä hunajaa, tehtiin sitä hyvää tulosta tai huonoa tulosta. En hyväksy ollenkaan nykyistä käytäntöä. Edustaja Zyskowicz, vastauspuheenvuoro. Herra puhemies, edustaja Ruohonen Lerner sanoi, että käytäntö on vanha. Ei ole niin hirveän vanha. Edellinen vuorineuvos ja toimitusjohtaja sukupolvi antoi kaikkensa yhtiöittensä eteen ja saivat hyvää palkkaa, ehkä jotain bonusta, mutta eivät edes voineet uneksia joistakin optioista ja osakepalkkiojärjestelmistä. Selvyyden vuoksi totean, että hyväksyn esimerkiksi vuosittaiset bonukset, jotka todella ankkuroituvat asianomaisten johtajien päätäntä- ja toimintavallassa oleviin kriteereihin, mutta en voi pitää perusteltuina enkä oikeudenmukaisina optioita tai vastaavia järjestelmiä, joissa palkitaan pelkästään kurssinoususta, mutta ei rangaista kurssilaskusta. On multa aikaisemminkin kysytty, niin kuin edustaja Kettunen täällä välihuudossa, että mitkä ovat teot puheideni tueksi. Voitte kysellä niiltä, jotka vuosikymmenten varrella ovat istuneet kanssani esimerkiksi eräiden valtioyhtiöiden hallintoelimissä. Niissähän kohtuus pysyi jonkun verran. Nyt loppuu aika, mutta palaan myöhemmin. No niin, sitten siirrytään takaisin puhujalistaan. Edustaja Virtanen. Jos ei väärää käsitystä jäisi, niin kannatan ehdottomasti edustaja Zyskowiczin puheenvuorossa sekä tätä teoriaa että sitten myöskin tätä käytäntöä, eli esitystä siitä, että sosiaali- ja terveysministeriö, joka näiden hyvien veljien lisäksi valvoo ikään kuin valtion puolesta näitä eläkeyhtiöitä, niin voisi ehkä ryhtyä edustaja Zyskowiczin tarkoittamaan toimenpiteeseen. Sinänsä mä olen nähnyt jo 80-luvulla tämän samaisen asunto-osto-vuokrauskäytännön ja tuomitsin sen kyllä silloinkin jo. Sinänsä jos
jos sillä, että tämmöinen järjestely on tehty, voitaisiin turvata ja kenties pelastaa suomalainen eläkejärjestelmä, niin siitä vaan. Sen vuoksi esitin ikään kuin tämän vertauksen, että puhutaan nyt kuitenkin niin kuin mittaluokaltaan vähän eri luokan asioista. Mä en vain usko, että bonuksilla parannetaan ylipäätään näiden johtajien toimintakykyä lainkaan. Mutta kun edustaja Lehti täällä totesi, että on valuvika siinä, että tätä ihmisten pidentynyttä elinaikaa ei oteta huomioon, niin kyllä eläkejärjestelmää nyt kuitenkin tässä vuoden 2005 uudistuksen yhteydessä tuotiin elinaikakerroin, joka ottaa sen kasvun huomioon, että se leikkaa eläkkeiden suuruutta, jonka tässä eläkeläiset tulevat myöskin lähivuosina huomaamaan, jos tässä keskimääräisesti vanhenemme nykyistä menoa. Sijoitustuotoista olen hänen kanssaan samaa mieltä siinä, että todella kannattaisi aika vakavasti harkita, että onko osakkeisiin sijoittaminen tällä hetkellä todellakaan järkevä strategia tai edes taktiikka. Kiinteistösijoitukset ovat ihan paikallaan. Yksi asia, josta tässä yhteydessä toki voitaisiin keskustella, on nämä eläkeyhtiöiden ikään kuin kilpailuperusteiset asiakaspalautteet, jossa sitä eläkeläisten rahaa jaetaan näille työnantajille takaisin. Ja sehän oli siinä viime keskustelussa esitys siitä, että jos tämä pelastus tehdään, niin eikö näistä nyt sitten yhtiöiden pitäisi luopua näistä palautuksista. Siihen ei haluttu mennä, mutta se on kyllä miettimisen arvoinen asia vieläkin. Edustaja Pekkarinen. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz täällä tarttui tärkeään asiaan ja oikeastaan hänen puheenvuoronsa innoittamana, niin kuin monesti aikaisemminkin olen tänne pönttöön tullut. Tällä kertaa olen hyvin paljon samaa mieltä hänen kanssaan. Jos ihan pari sanaa tästä palkitsemisesta ensiksi, olen kuitenkin sitä mieltä ja ymmärsin myöskin Zyskowiczin olevan sitä mieltä, että tai ainakaan itse en uskalla kansanedustajana täällä olla niin kuin määräämässä, että kuinka paljon pitäisi jonkun johtajan edes valtion yhtiössä tai eläkelaitoksessa, nehän kutsuvat itseään eläkelaitoksissa, ne eivät ole osakeyhtiöksi itseään mielellään sanoa, tai yhtiöksi muussa muodossa, vaan eläkelaitoksia, en edes eläkelaitosten johtajien palkkoja uskaltaisi ihan niin kuin täällä kovin tarkkaan mennä määräämään. Mutta ne periaatteet kuitenkin, millä se palkitseminen tapahtuu, se on sellaista maata ja maaperää, jossa totta kai valtio-omistajana tai lainsäädännön säätäjänä, silloin kun puhutaan eläkeyhtiöstä, niistä perusteista, joka antaa oikeutuksen ylipäänsä näille eläkeyhtiöille. Valtion lainsäädännön viimekätisenä säätäjänä voi toki puhevaltaa näissä asioissa käyttää. Mitä optioihin tulee palkitsemisjärjestelmässä, niin se on totta, että edustaja Zyskowicz tässäkin asiassa on ollut aika lailla samalla kannalla, kuin mitä olen itse ollut. Kun täällä on vähän mediakin paikalla, en voi olla muistuttamatta, että kun tulin ministeriksi, kauppa- ja teollisuusministeriksi, ensi työkseni ja toimeksi tein päätöksen, että optiojärjestelmät pannaan poikki. Yhtään optiosopimusta ensimmäisessäkään valtionyhtiössä ei sen jälkeen tehty. Silti on saatu hyviä johtajia, mutta kyllä sekin pitää paikkaansa, edustaja Zyskowicz, että kyllä mokomat osasivat kiertää jonkun verran kuitenkin tätä järjestelyäkin. Eivät bonusjärjestelmän kautta, ei bonusjärjestelmä toimi sillä tavalla, samalla tavalla, vaan osakepalkkiojärjestelmä ei pääse optiosopimusten mukaisiin tuottoihin, mutta aika hyvään tuotto ikään kuin kantaan silläkin järjestelyllä sitten aikanaan tuota päästiin. Se on juuri niin, että silloin kun ollaan monien valtion yhtiöiden osalta sellaisessa markkinassa toimitaan, joka on niin kuin epätäydellinen markkina, jossa ei ole aitoa kilpailua, jossa valtio voi omilla päätöksillään jonkun yhtiön menestykseen tai menestymättömyyteen vaikuttaa, niin on aivan kornia, että siitä, että valtio tekee jonkun veroratkaisun tai jonkun muun poliittisen ratkaisun, joka voi vaikuttaa tuon yhtiön menestykseen, niin sen yhtiön johto kerää siitä miljoonien eurojen suuruiset optiovoitot. Siis sen niin kuin huonoimmin ymmärrettävää järjestelyä kuin mitä se vanha järjestely oli, ei kerta kaikkiaan ollut. Mutta nyt ei vanhoissa enempää, se on ollut ja mennyt ja ollaan tässä päivässä. Nyt itse tähän esitykseen hyvä esitys ja sitten siihen, mitä ollaan tuolla talousvaliokunnassa teemaan liittyen käyty läpi. Me emme ole vielä tehneet päätöstä siitä, että
mistä lausumme ihan tarkkaan ottaen. Mutta mä sen aihepiirin, missä liikutaan, siitä voin kuitenkin kertoa pari sanaa. Ensinnäkin, kun on laaja kuuleminen käyty hyvästä hallintotavasta, corporate governance, niin kuin pelisäännöstä meillä, niin kuin muutama asia on selvästi noussut aivan erityisesti tuota esille. Ja ensimmäinen on tämä ristikkäisvalvonta. Meillä on kasapäin yhtiöitä, sellaisiakin yhtiöitä, jotka ovat joko valtion omistuksessa olevia yhtiöitä, tai sellaisia, joita varten valtiovalta on erikseen säädellyt lait, kuten esimerkiksi eläkelaitokset, joiden näiden johtohenkilöt ovat istuneet toistensa hallinnon. Nyt viimeisten päivien aikaa eräät näistä ovat vetäneet johtopäätöksiä ja lähteneet pois, ymmärtäneet, että tämä ei oikein toimi tällä tavalla. Ja tämä kysymys, ja voi olla näinkin, että osa ei saa millään, ja tämän kysymyksen niin kuin tarkka arviointi on paikallaan tehdä tässä talossa, ja talousvaliokunta yrittää omalta osalta. Kykenemmekö me ja minkälaiseen lausuntoon tässä, niin en käy ennakoimaan, koska ei ole korrektia ennakoida kovin pitkälle tässä. Mutta joka tapauksessa tämä on esillä ja vahvan pohdinnan alla. No toinen asia, joka liittyy sitten sekä eläkelaitosten että valtionyhtiöiden johtoon. Onko perusteltuja paikallaan, varsinkin eläkelaitosten johtajista puheen ollen, että eläkelaitoksen toimitusjohtaja istuu useissakin muiden yhtiöiden hallinnossa, vaikkei ristikkäisvalvontaa olisikaan, mutta istuu niin modessa, että hänen palkkionsa voivat olla satoja tuhansia euroja vuodessa. Minkälainen riippuvuus tai minkälainen ikään kuin sen yhtiön, jota hän johtaa sen kannalta, mikä vaikutus tällä on, jos se ulkopuolelta tuleva palkkio alkaa jo palkitsemisjärjestelmänkin puitteissa näyttelemään melkoista roolia, onko tämä niin oikein ja perusteltu ja paikalla? Yhdysvalloissa 2000-luvun vaihteessa keskimäärin 1000 suurimman yritysten johtajien osalta niillä oli keskimäärin vähän yli 5 edustusta muiden, niin kuin jäsenyyttä muiden yritysten hallinnossa. 2010 se oli tippunut alle 2 hallitusjäsenyyteen muissa yhtiöissä ja niin poispäin. Kaikki se, mikä USA:ssa tapahtui, se niin kuin otettiin aika nopeasti sitten sikäläisen järjestelmän kautta, otettiin siitä vaariin ja pyrittiin sillä tavalla estämään se, ettei kohtuuttomuuksia synny. Arvoisa puhemies, viimeisenä asiana palkitsemisjärjestelmät ja perusteet. Tässä on varmaan niin kuin paikallaan tosiaankin, ja edustaja Zyskowicz siitäkin puhui, niin myöskin arvioida, että onko joku tällainen yhteinen pelisääntö, tarvitaanko siinä minkä tasoista ohjausta, riittääkö se, että herrat kokoontuvat ja rouvat saman pöydän ympärille, tai onko siinä valtio-omistajana tai eläkelaitoksia koskevana lainsäätäjänä pelisääntöjen niiden toiminnalle rakentajana, voiko valtiovalta siihen jotain yleisiä periaatteita niin kuin lausua? Mä luulen, että yleisiä periaatteita, mutta ei kovin paljon pitemmälle. Ne yleiset periaatteet ja käytännön sovellus pitää sitten jäädä niille ministeriöille, tässä tapauksessa sosiaali- ja terveysministeriölle tai valtion omistajaohjauksesta vastaavalle ministeriölle. Me ei niin kuin sitä pitemmälle voi mennä, mutta ne yleiset periaatteet, niistä varmasti tämän talon on joko valiokunnan kautta tai täyden salin kautta paikallainen aihettakin näissä oloissa jotain lausua. Kansa odottaakin sitä kaiken sen jälkeen, mitä tässä nyt julkisuudessa on viime aikoina ollut. Kiitos. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, nämä viimeisten kuukausien aikana uutisoidut asiat siitä, että kuinka näissä tietyissä yhtiöissä on asioita hoidettu ristiin ja rastiin, kuinka on ostettu kalliilla ja myyty halvalla sisäpiiriläisille, niin jotenkin tulee mieleen, että se on laillista rosvousta ja kansalaisten eläkerahoja käytetään pahasti väärin. Ja tähän ongelmaan, että tämä on ylipäätänsä ollut mahdollista, niin siihen täytyy kovalla kädellä puuttua. Se ei ole millään tavalla oikeutettua toimintaa. Meidän täytyy mahdollisimman nopeasti luoda sellaiset pelisäännöt, joilla me saadaan heti poikki tämä epäterve käytäntö näissä firmoissa, joissa on paljon kasvotonta rahaa, jotka automaattisesti kerätään kaikilta palkansaajilta. Eli siinä ei ole niin kuin semmoista tulosvastuuta edes johdolla, että heidän tarvitsisi tehdä sitä rahaa, vaan se raha sataa sinne yhtiön pankkitileille automaattisesti. Niin siinä ei ole sellaista vastuuta lainkaan, kun on yrityksessä, jossa oikeasti tehdään sitä rahaa omalla toiminnalla. Niin siinä mielessä niin pitäisi nämä palkitsemisjärjestelmät siitä johtotyöstä olla kohtuullisia, ja olen kiinteiden kuukausipalkkojen kannalla, koska kuten edustaja Pekkarinenkin äsken totesi, niin näitä järjestelmiä osataan hyvin nokkelasti
kiertää sitten, kun yksi palkitsemisjärjestelmä on estetty, niin heti keksitään toinen ja kolmas järjestelmä, koska siihen tuntuu suomalaisen yritysjohdon keskuudessa riittävän osaamista, vaikka kuinka paljon. Ja nyt kun ministeri Risikko on täällä paikan päällä, niin toivoisin, että häneltä saisi näkemystä siihen, että mitä mieltä hän itse on näistä palkitsemisjärjestelmistä ja sitten myös näistä kaupoista, joita on viime aikoina ollut julkisuudessa, että hyväksyykö hän tällaisen menetelmän ja onko hänellä jotain lääkkeitä tähän epäterveeseen käytäntöön, että toivoisin mielelläni, että hän vastaisi näihin kysymyksiin. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, tässä aika paljon improvisaatiota joutunut harjoittamaan, niin yritän vielä tiivistää nämä ajatukseni. Siis Suomi on ollut aikaisemmin kohtuuden yhteiskunta myös ylimpien johtajien palkkojen ja palkitsemisen osalta. Ja vasta 1990-luvulla, ehkä vielä 90-luvun loppupuolella, meillä haluttiin omaksua, yritysjohtajat halusivat omaksua ja konsultit tietysti halusivat heitä siinä auttaa. Haluttiin omaksua tämmöisiä amerikkalaisia oppeja siitä, että johtajille peruspalkka maksetaan vaan suunnilleen työssä olemisesta, kuten yksi optio räätäli televisiossa kertoi, ja varsinaista työstä pitää sitten maksaa niin sanotulla kannustimilla. Ja omaksuttiin oppi siitä, että ei saada hyviä johtajia ja ne loikkii yhtiöstä toiseen kauheata vauhtia, jos ei niitä sitouteta sitten näillä ylimääräisillä kannustimilla. Ja tämä uusi tilanne, joka syntyi 90-luvun lopulla, on johtanut nykyiseen tilanteeseen, jossa me näemme erilaista kohtuuttomuutta ja sellaista menettelyä, jolla ei mitään tekemistä maltin eikä oikeudenmukaisuuden kanssa. Tämä rapauttaa suomalaisten kansalaisten oikeudentuntoa, ja kun me samaan aikaan hallitus esimerkiksi vaatii kansalaisilta uhrauksia, jotta saamme maamme talouden parempaan kuntoon, niin kyllä näitä uhrauksia on aika vaikea olla vaatimassa tilanteessa, jossa saamme lähes päivittäin lukea lehdistä tai muualta mediasta, minkälaisia kannustimia nämä yritysjohtajat toinen toisilleen järjestävät. No, nyt sitten tullaan tähän kyseessä olevaan hallituksen esityksiin ja työeläkelaitoksiin. Joudun menemään pönttöön jatkamaan. Niin, herra puhemies, työeläkelaitokset ovat siis suuria omistajia suomalaisissa pörssiyhtiöissä, ja kysymys kuuluu, että onko meillä lainsäätäjinä ja valtiovaltana oikeus asettaa joitakin toiveita heidän käyttäytymiselleen corporate governance-asioissa, palkitsemisasioissa ja joidenkin mielestä varmasti monissa muissakin asioissa. Ja itse olen siis sitä mieltä, että kun tämä lainsäädännöllä viime kädessä luodaan ja ylläpidetään koko työeläkejärjestelmä ja lakisääteisesti kaikki joutuvat olemaan siinä mukana ja meillä on hyvä järjestelmä, niin meillä on myös oikeus esittää tiettyjä toiveita. Ja sen haluan sanoa, että en usko, että nämä palkitsemisasiat esimerkiksi vaikuttavat näihin työeläkevarojen tuottoon, ei myöskään negatiivisesti. Nämä optioihmiset ja muuthan aikanaan sanovat, että kukaan ei uskalla luopua optioista, ja varmasti nyt sanovat, että kukaan ei uskalla luopua kohtuuttomista osakepalkkiojärjestelmistä. Minä taas uskon, että me saamme hyviä johtajia, vaikka meillä ei olisi amerikkalaiset palkitsemiskäytännöt. Ei se johtaminen mitään rakettitiedettä ole. Sitten jos meillä on joku suomalainen johtaja, joka sen takia ei lähde suomalaisen yhtiön johtajaksi, että Amerikassa tienaa paljon enemmän, niin en mä tiedä, onko se niin suuri menetys suomalaiselle yhteiskunnalle, jos tämmöinen henkilö, jonka kohdalla kaikkein tärkeintä elämässä on se, että rahaa tulee ja paljon. Jos tämmöinen henkilö lähtee sitten Amerikkaan vuolemaan kultaa, ehkä on hyvä, että lähtee ja tulee sitten takaisin tänne köyhään syntymämaahansa säkki kaupalla rahaa mukanaan ja toivottavasti enkelisijoittajana tai muuten laittaa ne rahat poikimaan sitten suomalaisissa yrityksissä. Eli totta kai voi joidenkin henkilöiden kohdalla vaikuttaa, mutta sitä väitettä, että tätä kautta me huonontaisimme suomalaisten yritysten menestystä, kun ei saada niin hyviä ihmisiä vaativiin tehtäviin, niin sitä en usko. No, ei tämä ollut yhtään vähemmän sekava kuin se ensimmäinenkään puheenvuoro, niin tiivistän tämän perusajatuksen loppuun niin, että minun mielestäni nyt
kun valtio-omistaja myös omalta kohdaltaan miettii valtionyhtiöiden palkitsemisohjeita, niin minun mielestäni hallituksen ja vastaavien ministeriöiden tulisi kutsua työeläkelaitosten johtajat keskusteluun siitä, että voitaisiinko jonkunnäköistä yhteistyötä ja jonkinasteista yhteisymmärrystä löytää, edes yhteisymmärrystä löytää siitä, että pyritään suomalaisissa pörssiyhtiöissä siihen, että kaikkein yliampuvimmista tämmöisistä vääristymistä, joita viimeisten vuosien aikana on syntynyt, päästäisiin pikkuhiljaa eroon ja voitaisiin toimia tavalla, joka nyt edes jotenkin vastaisi suomalaisen yhteiskunnan hyviä vanhoja periaatteita ja perinteitä. Ja tällä tavoin minun mielestäni myös silloin edistettäisiin koko yhteiskunnan tällaista koheesiota ja myönteistä yhteenkuuluvuutta, jolla on oma merkityksensä koko yhteiskunnan kannalta. Edustaja Erkki Virtanen. Puhemies, se on tietysti mielenkiintoinen kysymys tästä palkitsemisesta, että ketä pitäisi oikeasti palkita. Jos nyt ajatellaan tätä lakiesitystä, me olemme säätämässä lakia, joka merkittävästi, voidaan näin varmasti sanoa, turvaa suomalaisten eläkeläisten asemaa, parantaa myöskin näiden työeläkeyhtiöiden asemaa. Ja nyt tässä sitten ikään kuin siitä palkinnon, sikäli kun julkisuuteen ja uskominen, saavat nämä eläkeyhtiöiden johtajat näinä erilaisina edustaja Zyskowiczin arvostelemina palkitsemisjärjestelminä. Mutta itse asiassa tämä esityshän on valmisteltu sosiaali- ja terveysministeriön vakuutusosastolla. Kuinka paljon Outi Antila, kuinka paljon muut hänen alaisensa, jotka ovat tämän työn tehneet, niin minkälaisen bonuksen he saavat siitä, että he ovat olleet itse asiassa pelastamassa suomalaista tai parantamassa suomalaisen työeläkejärjestelmän toimintaa. Että kyllä tätä voi tietysti tarkastella tältäkin kannalta. Mutta tämä keskustelu täällä on ollut tietysti ihan mielenkiintoinen, että jos tavallaan kansalainen on tätä kuunnellut, niin me olemme näin yksimielisiä siitä, että meillä on selkeä epäkohta ainakin moraalisella tasolla tässä. Ja olemme olleet sitä mieltä, että siihen pitäisi puuttua vaikkapa edustaja Zyskowiczin esittämällä tavalla, niin hän varmaan miettii, että no katsotaanpa, että mitä tapahtuu. Täällä on Mauri Pekkarinen, joka on Suomen Keskustan merkittävä poliitikko, Bent Zyskowiczilla on varmaan kohtuullisen merkittävä asema kokoomuksessa. Täällä on perussuomalaisten varapuheenjohtaja ja sitten meitä vähän pienempiä nilkkejä muutama. Täältä puuttuu vihreät ja sosiaalidemokraatit, mutta ehkä hekin ovat tätä mieltä. Niin mahtaako, eikö tällä porukalla, jos me olemme kaikki yksimielisiä, niin olisiko kenties mahdollista saada jotain aikaiseksikin? Edustaja Pekkarinen. Arvoisa puhemies, vaikka päivänkohtaisesti on julkisuudessa erinäköisiä kauppoja ja muuta tässä kaikkia meidän tiedossa, ja eräät päivälehdet ovat niitä ansiokkaasti pitäneet julkisuudessa, niin mä haluan kuitenkin nyt todeta, että musta meidän eduskunnan tehtävä on löytää ne periaatteet ja pelisäännöt, millä ja mitenkä mukaan pitäisi toimia. Mä toivon, että me emme eduskuntana ala olemaan käräjäoikeus. Se ei ole minusta meidän tehtävä. Toinen huomio, kun ministeri on kohta puhumassa, tässä muutama viikko sitten oli paikallinen päivälehti, kirjoitti ja uutisoi, kuinka eräiden yhtiöiden johtohenkilöiden nämä lisäeläkkeet itse asiassa ovat järjestelyjä, joiden maksamiseen osallistumme me kaikki. Niin, että tavallisen kansalaisenkin ikään kuin siivu, millä hän rahoittaa näitä eläkkeitä, niin on kasvanut näiden ratkaisujen seurauksena. Oikeastaan ministeriltä olisin tiedostellut, josko hän tuntee tämän asian, se oli kuitenkin sivujuttu Helsingin Sanomissa, että mitä tälle maailmalle oikein kuuluu, onko sitä selvitetty minkä verran. Mitä vielä tulee näihin monien yhtiöiden johtohenkilöiden palkkioihin, niin sanon vaan aivan lyhyesti, että kyllä se niin on, että kun käy viime vuodelta läpi 100 eniten ansainnutta, niin kyllä niiden joukossa on todellakin erittäin paljon sellaisten yhtiöiden johtohenkilöitä, jotka eivät johda edes sellaisia yrityksiä, mitkä ovat ihan tämmöisessä avoimessa todellisessa kilpailussa. Ja se, että sellaiselle alolla voidaan niin suuria palkkoja ja palkkioita nauttia, niin ei se ihan oikein ole, yhden siihen. Edustaja Ruohonen Lerner.
Arvoisa puhemies. Hyvä, että täällä nyt kuitenkin enimmäkseen ollaan samaa mieltä siitä, että kohtuullisuutta pitää saada, mitä tulee näihin palkitsemisjärjestelmiin. Ja tuskipa meistä kukaan on halunnut tätä amerikkalaista systeemiä, joka tänne on 90-luvulla tuotu, mutta kun me nyt sen tiedämme, että tällainen tilanne meillä on näissä lukuisissa yhtiöissä, niin nyt meidän täytyy sitten alkaa purkaa sitä amerikkalaista systeemiä aina kun olemme sellaisissa kokouksissa, joissa pääsemme vaikuttamaan asiaan, olemme täällä eduskunnassa, jolloin teemme näitä yhtiöitä koskevaa lainsäädäntöä ja silloin kun ylipäätänsä nämä palkkaus- ja tulospalkkio, kannustinpalkkio, järjestelmät ovat esillä, niin aina sitten tulemme puuttumaan ja yritämme tätä epäkohtaa yksissä tuumin poistaa, koska on aivan kestämätöntä, kun jatkuvasti saamme lehdistä lukea näitä kohtuuttomia tilanteita. Viimeksi Finnairin tilanteesta kerrottiin Helsingin Sanomissa. Tuomo Pietiläinen oli tehnyt erinomaisen artikkelin, jossa kerrottiin Finnairin johdon tällaisista ylimääräisistä eduista, joita heille maksettiin siitä hyvästä, että he suostuivat olemaan firmassa töissä. Ja sitten kun ajatellaan, että heille maksettiin tällaisia bonuksia, yhteensä 2,8 miljoonaa euroa ja jakajia oli 10 plus 8 eli 18 henkilöä ja keskimäärin he saivat 150 000 euroa henkeä kohden siitä, että suostuivat olemaan töissä tiettyyn päivämäärään saakka. Duunaripuolella on sovellettu työsopimuksissa määräaikaisuuksia, niin miksei siellä johdon piirissä voida ottaa myös käyttöön selkeät määräaikaiset työsopimukset, että jos tulee firmaan töihin, niin siinä vaiheessa sitoutuu olemaan vähintään 5 vuotta tai 7 vuotta kyseisessä firmassa töissä, että ei voi lähteä sieltä sitten, jos joku heiluttaa isompia seteleitä edessä. Ja Finnairia ajatellen, niin siellä on RKP-läinen tällainen taustavaikuttaja, hallituksen puheenjohtaja kyseisessä firmassa, Christopher Taxell, ollut valmistelemassa tätä mallia johdon sitouttamiseksi yhtiön tietyn tämmöisen ylimenokauden yli, niin on aivan käsittämätöntä, että kuinka poliittisesti kokeneet henkilötkin voivat lähteä edistämään tällaisia kohtuuttomia palkitsemisjärjestelmiä valtion omisteisissa yhtiöissä. Ja sitten kun ajatellaan Finnairin tilannetta kaiken kaikkiaan, niin siellä on henkilökuntaa yritetty supistaa ja nipistää ja ulkoistaa monenlaisia toimintoja viimeisten vuosien aikana. Eli henkilökunta on kyllä saanut paljon Finnairissa joustaa. Ja sitten samanaikaisesti, kun johdolle annetaan tällaisia kohtuuttomia etuisuuksia, niin se ei minkään työntekijäryhmän asennetta firmaa kohtaan varmaan paremmaksi muuta, että yhtiössä, jossa on mätää johtoa, niin usein se ei välttämättä pysty sitten johtamaan sitä yritystä edes sillä tavalla, että työntekijät sitten tekisivät sitä hyvää tulosta, eli kun nähdään, että johdolla on kohtuuttomia etuja, niin se ei välttämättä kannusta yrityksen muita työntekijöitä, joita on huomattavasti enemmän, niin ei välttämättä kannusta heitä parhaaseen mahdolliseen tulokseen. Ja sitten kun ajatellaan vielä Finnairia erikseen, niin siellä on johdon peruspalkka 611 000 euroa vuodessa, ja sitten sinne on kehitetty lyhyen aikavälin kannustinpalkkio, se on 94 000 euroa, ja pitkän aikavälin kannustinpalkkio, niin se on 72 000 euroa. Niin arvoisa tämä tarkoittaa edustaja, sitä, että
Nyt mennään pikkusen kauaksi aiheesta. Me olemme käsittelemässä siis eläkelaitosten vakavaraisuutta koskevia säännöksiä, ja siihen ei oikeastaan Finnairin toimitusjohtajan palkkiojärjestelmä kuulu. Eli hieman lähemmäksi varsinaista substanssia. Kyllä, kiitoksia. Mutta se on hyvä, että tämä Finnairin johdon palkitsemisjärjestelmä on avattu julkisuudessa, niin sitä kautta myös pystymme arvioimaan, että minkälaisia nämä muut palkitsemisjärjestelmät on, koska useimmitenhan ne on salaisia. Niistä ei kukaan saa tietää yhtään mitään, niin nyt kuitenkin ainakin yhden firman tämä järjestelmä on avattu julkisuudessa, ja hyvä näin. No niin, tämä minun huomautukseni koskee tietysti kaikkia puheenvuorojen käyttäjiä myöskin jatkossa. En epäile ministeri Risikkoa tässä suhteessa, hänellä nimittäin on seuraava puheenvuoro. Niin, arvoisa herra puhemies, kiitoksia tästä keskustelusta, varmasti se vielä jatkuukin, mutta mä nyt palaisin tähän hallituksen esitykseen tässä nyt ensiksi, koska tämä keskustelu meni nyt, kyllä, tässä oli monenlaista kysymystä, joo, mutta sopii teille varmasti, että mä puhun nyt ensin vähän tästä hallituksen esityksestä ja sitten näihin kysymyksiin, koska tämä nyt aika lailla niin kuin laajeni tämä keskustelu, ja varmasti jossain vaiheessa vielä keskustellaan niistä sitten uudelleen, mutta totean nyt vain, että mä oon tyytyväinen siitä, että otitte kantaa, että tämä esitys on ihan hyvä asia. Mielestäni tässähän on kysymys siitä, että halutaan tehostaa nykyisin käytössä olevien sijoitusriskejä ja vakuutusriskejä varten varattujen kahden eri puskurin käyttöä, ja nyt ne yhdistetään yhdeksi riskipuskuriksi. Sijoitustuotto-riskit me tiedämme, mutta sitten nämä vakuutusriskit, mitä ne erityisesti on, ja nehän erityisesti nyt tällä hetkellä koskee esimerkiksi näitä työkyvyttömyyseläkkeitä. Ja työkyvyttömyyseläkkeitähän meillä on sellainen 23 000 uusia työkyvyttömyyseläkkeitä, 23 000 per vuosi, ja sehän on hurjan paljon. Ja työkyvyttömyyksi jäädään noin keskimäärin 52-vuotiaana, eli se, että niitä on niin paljon, niin tietysti tekemällä jotain sille, että niitä työkyvyttömyyseläkkeitä ei tulisi niin paljon, niin voidaan myöskin helpottaa tätä riskinhallintaa. Mutta nyt on kuitenkin nämä kaksi puskuria sitten ollaan yhdistämässä, ja sitten täällä on muitakin, niin kuin tuossa totesin, kuten esimerkiksi finanssivalvonnalle tällaisia toimia. Mutta sitten, arvoisat kuulijat, tämä todellakin lähtee tästä nyt sitten eteenpäin, ja kuulemiset käynnistyy, ja voidaan sitten katsoa, tarvitaanko siihen jotain hienosäätöä, mutta että hyvä, jos koette, että hyvä esitys. No sitten täällä tuli puheeksi näistä erilaisista muista asioista, mitkä liittyy tähän. Jos nyt ajatellaan näitä sijoituksia, niin lakihan sanoo, että vakuutusyhtiöiden on sijoitettava turvallisesti ja tuottavasti. Ja tätä valvoo nimenomaan finanssivalvonta. Sitä ei valvo sosiaali- ja terveysministeriö, vaan finanssivalvonta. Ja nyt kun tässä on sitten ollut näitä viimeaikaisia tapahtumia, niin olen itsekin sitä mieltä, että se ei näytä hyvälle, ei todellakaan näytä hyvälle nämä tapahtumat, mitä on tapahtunut. Ja olen jo julkisuudessa tämänkin jo kertonut, että olen antanut tehtäväksi tuolla vakuutusosastolla tehdä hallituksen esityksen ja näihin hallintosääntöihin nimenomaan sellaisia muutoksia, että tällaiset lähipiirikaupat on päätettävä aina hallituksessa, siellä yhtiön hallituksessa, ja siitä on finanssivalvonnalle raportoitava, koska tällä halutaan nimenomaan sitä laajalaisempaa näkökulmaa ja myöskin sitä läpinäkyvyyttä lisättävän. Ja sitten myöskin se, että meillähän on tällä hetkellä hallinto, näiden eläkeyhtiöiden hallintoa koskeva lainsäädäntötyöryhmä nyt, eli hallintosäännöksiä arvioiva työryhmä nyt tällä hetkellä käynnissä, ja sen tehtävänä on arvioida kaikkia näitä hallintoon liittyviä säädöksiä, jotenka meillä on työ käynnissä, ja tämä istuu ihan hyvin, tämä, että tätä läpinäkyvyyttä nyt lisätään, niin se istuu siihen työhön. Ja mitä sen työn aikana sitten muuta vielä tapahtuu ja arvioidaan tarvittavan, niin se on aivan niin kuin tämän kevään aikana selviää. Täällä peräänkuulutettiin sitä, että tapaisin ministeri Hautalan, niin voin teille jo ilmoittaa, että olen jo ollut hyvin etukenossa, koska se on jo varattu se aika.
Eli me tapaamme ja katsomme sitten tähän liittyen näihin keskusteluihin, mitä on käyty. Edustaja Pekkarinen, jos vielä kerkeätte nyt kuunnella sen, mitä kysyitte. Eli te kysyitte näistä lisäeläkkeistä. Nythän on ollut kaksi asiaa tällä hetkellä tapetilla tuolla lehdistössä. Nämä lisäeläkkeet ja sitten nämä lesken eläkkeet. Lisäeläkkeistä liittyen siihen, että pitäisikö Suomessa olla joku eläkekatto. Ja meillä tällä hetkellä on noin pari-kolme vuotta sitten tehtiin selvitys ja katsottiin, että tällaisia eläkekattoja ei tulisi suomalaisessa eläkelainsäädännössä olla. Ja sillä oli selkeät perusteensa ja niitä nyt tässä sen enempää referoimatta. Sitten oli näistä lesken eläkkeistä, niin se on nyt, kun meillä on tämä eläkeneuvotteluryhmä, jota Jukka Rantala vetää, eläketurvakeskuksen johtaja, niin nämä lesken eläkeasiat on siellä arvioitavana tällä hetkellä. Pitää nyt kuitenkin muistaa, että ei kaikki niistä henkilöistä, jotka saa lesken eläkettä, ole mitään roisospennosia, että kyllä siellä on niin kuin hyvin monenlaista, mutta se on eläkeneuvotteluryhmän arvioitavana tällä hetkellä. Kaikki nämä, mitä te täällä puhuitte, niin mä ymmärrän ne oikein hyvin, ja nämä kaikki on meillä luupinalla tällä hetkellä tuolla sosiaali- ja terveysministeriössäkin, ja olen kanssanne aivan samaa mieltä siitä, että tämä, mitä viime aikoina on tapahtunut näissä vakuutusyhtiöasioissa, niin se ei todella hyvältä näytä, ja vaikka siinä ei olisi mitään juridista ongelmaa nykylainsäädännön mukaisesti, niin se, että läpinäkyvyyttä pitää saada lisää, ja aina sellaiset asiat pitää pyrkiä poistamaan, jotka herättää pienenkin epäilyksen, koska niin ei pidä olla. Kysymys on meidän yhteisistä rahoista. Edustaja Zyskowicz. Puhemies, ihan lopuksi vielä, niin on ihan selvää, että kun konsultit tulivat 90-luvulla näiden johtajien luokse ja kysyivät, haluatko miljonääriksi, niin johtajat vastasivat myöntävästi. Ja siinä olisi silloin tarvittu omistajien, kuten työeläkelaitosten, ja sillä tavoin tämä liittyy nyt käsiteltäviin oleviin asioihin, omistajien, kuten työeläkelaitosten, aikamoista valppautta, jotta tämä asia ei olisi lähtenyt sillä tavoin lapasesta kuin mitä Suomessa on tapahtunut. Ongelma on se, että suomalaiset omistajat ovat todellakin työeläkelaitoksia, muita yhtiöitä ja muuta, ja siellä silloin, kun ollaan ristiin rastiin ja samassa hyvävelikerhossa ja sulle mulle kerhossa, niin ei ole sitä intressiä valvoa, että näissä kohtuutta noudatettaisiin. Varsinaisesti otin puheenvuoron vastatakseni edustaja Kettuselle, kun hän kysyi puheitteni lisäksi tekoja. Totean siis ensinnäkin, että näitä tekoja siellä niillä foorumeilla, missä olen voinut vaikuttaa, niin on ollut ja ne teot vaan eivät ole tietysti sillä tavoin julkisuudessa, koska ne yhteydet eivät ole julkisia. Mutta haluan sen lisäksi sanoa edustaja Kettuselle, että myös puheet ovat tekoja. Eli uskon, että kun johtavat poliitikot ja muut julkisesti ottavat kantaa näihin asioihin, niin kyllä yritykset miettivät, tai niiden ainakin tulisi miettiä, myös asioita maineensa kannalta. Ja kyllä yksittäisen poliitikon mahdollisuus vaikuttaa yhtiön, joka ei ole valtio-omistuksessa, palkitsemiskäytäntöihin tervehdyttävällä tavalla, niin kyllä se mahdollisuus on lähinnä sitä kautta, että julkisen esiintymisen kautta pyrkii luomaan paineita. Ja totta kai, jos on pienomistaja, niin voi mennä yhtiökokoukseen ja osallistua sitäkin kautta. Eli valtionyhtiöihin me voimme vaikuttaa ja pitää vaikuttaa, työeläkeyhtiön toivottavasti voimme vaikuttaa, muihin lähinnä sitten julkisen keskustelun kautta. Keskustelu on päättynyt. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytään ja asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Eduskunnan seuraava täysistunto on huomenna perjantaina 9.3.2012 kello 13. Tämä täysistunto on päättynyt.